täällä sitä jälleen taas ollampi. Ja nähtävästi Fox Diamond iskee mulle päälle. No ei nyt sentään. Morjesta vaan kaikille, se on Kuutaalla. Tosiaan jatketaan Metal Gear Solid 4 parissa ja ajatuksena olisi viedä tämä tarina ja setti loppuun ja sitten käydään vähän mahdollisesti juttuja muitakin läpi, että mitä Metal Gear Solid 4 jälkeen sitten mahdollisesti voidaan katsella. Mutta pitemmittä puheitta aika palata Shadow Moses Islandiin Metal Gear Solid 1. Mähän tallensin pelin tosiaan sinne alkuun ja tosiaan niin lähdetäänpäs chiikaamaan. No niin. Ja ensimmäisenä koodekki-hommat ja muut läpi. Täällä nimittäin sitä on tarpeeksi, mitä voi käydä läpi. Ja täällä on paljon muutakin sitten löydettävää ja siistiä, jos jaksaa katsoa vähän ympärille. You may experience complete whiteouts. You might even end up bumping heads with a gecko. Oh no. Proceed with extreme caution. Gekot ei ole ihan eikäläisen mieleen. Snake, there's next to zero visibility there. Okei, entäs Rosemary? Snake, as I'm sure you're aware, Shadow Moses Island is an extremely harsh environment. Staying out there in that raging blizzard will take a severe toll on your psyche. More than ever before, the success of this mission depends on you taking the proper measures to maintain your psyche. Don't forget that. Muistaakseni jos pahvilaatikko laittaa myöskin päälle, niin se oli aika siistiä, kuinka se lumi hakkaa siihen laatikkoon. Good for you, Snake. You're taking great care of your psyche. No worries on my end. Glad to hear it. Snake, your psych gauge is affected by the conditions you're in. Staying in a place that's too hot or too cold, or being exposed to combat conditions for extended periods, causes stress to build up in your body and mind. The more tension you've accumulated, the more your psych gauge decreases. As the gauge decreases, it starts to negatively affect your performance. Your hands start to shake, and your life gauge recovers more slowly. Vision gets blurry, and you can't make out your targets. All of these things impair your ability to complete the mission. So be sure and keep an eye on your psych gauge at all times. No niin. No, lähdetäänpä tutkimaan vähän ympärille. Ja nyt pitää ottaa sääolosuhteet huomioon. Mä mietin vaan, että lähdetäänkö me ensin Solidain avulla. Tähän helpottaa näkyvyyttä. Täällä tulee kaikkea mielenkiintoista vastaan, jos jaksaa vähän tutkia. Täällä kuulostaa siltä, että gekko kävelee. Jep. Octokama, mutta kannattaisi laittaa kondekseen. Se on ainoa mikä vähän suojaa noita vastaan. Ja suunnilleen näkyy se skannaus etäisyys tossakin. Okei, oikealla päin voisi olla jotain kivaa katsottavaa. Täällä on kerättävääkin paljon, mutta niitä on aika vaikea huomata täältä lumen seasta. Pitääpä hommaa. Aika lähellä.
Ne huomas, perkele. Tulee 75%. Ja game over. Shit. Pam pam pam. Shit. Se huomas mut ja nappas. Ajattelin, että se olisi riittänyt se määrä, mitä mulla oli pinnoja jossain Octokamossa. Mutta ei, se ei riittänyt. Pitää olla vielä varovaisempi. Tarviikohan meistä näitä varusteita? Ehkä varalta. Varaivenettä kaada. Yleensä tohon kekkoon mä en ole jäänyt koskaan kiinni, mutta nyt eka kertaa niin ajattelin, että no kokeillaanpa kuinka hyvin kamoa vetää, mutta ei riittävästi. Tästä ei aio kiivetä. Okei. Nyt odotellaan ehkä vähän varovaisemmin. Täällä tällainen. Tästä on nuudeleita ja ammuksia. Ja energiajuomakin. Oliko tässä muuten keskustelua sitä mukaan, mitä eteni mestaa? Ei. Ja tutut melodiat lähtee. Shadow Mosesin heliport. Tässä on se hissikohta. How's that sneaking suit working out? I'm nice and dry, but it's a little hard to move. Bear with it. It's designed to prevent hypothermia. This is Alaska. Tässä mapissa aika paljon tehty noita kohtia, että sitten käy läpi. Ja saa antaa driving pointsia myös, jos käy niitä läpi. Look, there's the tank hangar. It sure brings back memories, doesn't it? I know it's all ancient history by now, but do you remember how you snuck into the hangar last time? I seem to remember the front hangar door being shut. Siinä on kaksi keinoa, niin kuin alkuperäisessäkin. Yeah, there's two ducts that lead inside, an upper and a lower one. I picked one and used it to sneak in. Well, now you've got 3 ways to get in. Lucky you. Kolmekin. Tällä kertaa. Big Boss's body has fallen into Liquid's clutches. We can't let him get his hands on Rex too. We have to get to the underground escape route where Rex is stored before they do. I'm setting your radar to point towards the target. Check it if you need to get your bearings. Shadow Moses is an uninhabited ruin now. There aren't any human soldiers stationed here, but I am picking up unmanned machines. Judging by their signature, they're probably a part of Liquid's army. I know you're getting pretty used to fighting them by now, but don't let your guard down. The Gecko appear to be designed for high mobility, even in cramped urban environments like this one. Yeah, you're telling me. Their leg's main drive uses artificial muscle tissue, genetically engineered from the cloned ES cells of ungulate embryos. ES-solut. Euroshopper, energiajuomat. No, ne on kaiken pahaa juuri.
Basically, the gecko have the legs of a star athlete. That's what makes them so agile. But it's also their weak point. Those things may have an amazingly high output, but they're also deployed in limited indoor search and destroy operations. So there's a limit to how heavy they can make the frames. Otherwise, they'd drop right through the floor. To keep its weight down, the gecko's defensive armor is concentrated on the head, where the central computer is housed. Sinänsä aika iso Legs aren't heikkous. defenseless, but by comparison, they're a pretty soft target. In other words, Targeting their legs should at least slow them down, right? exactly. Keep it in mind. It could save your life. Keep going north and enter the tank hangar. I'll let you decide the best COA. Keep going north. Toistoa. The Rosemary. Snake, as I'm sure you're aware, Shadow Moses Island is an extremely harsh environment. Staying out there in that raging Tää on sama blizzard juttu. Okei. Jatetaanko eteenpäin. Ja tutkitaan. Käydään läpi. Täällä on ihan hauskoja juttuja, kun vaan jaksaa pörrät. Tuossa on samat chaff grenadit. What's a Russian gunship doing here? Wow, you must be crazy to fly hind in this kind of weather. Who's that? Nice to meet you, Snake. It's an honor to speak to a living legend like yourself. What's wrong? Sitten täällä. Täällä tässä on se kamerajuttu. Oliko se tässä? Vai? Mä muistelen, että se oli tää tai seuraava. Onko se sitten tää seukki? Niin tässä muistaakseni pitää mennä täältä kautta sinne. Got ration. Kamppeet mukaan. Olisin muistanut, että tässä olisi ollut se kamerakommentti. Voi sitä käy muistaa väärinkin. Tuossa on kerättävää, mutta hetkinen, se pitää pudottautua varmaan tuolta ylhäältä. Like the front hangar door is open. A little bit at least. You can get in that way if you want. No, katsotaan mikä riittää. Tuolla on noita. Tämä vähän muistelinkin. Yeah, nämä on tympetä. Tää kaikkialla. Tekee vähän katsellakin, että tänne puuhaan. Pörrävät menemään. Kumpihan reitti me otetaan? En tiedä. Ehkä ylhäällä käy ensin. Ja kun näistä klassikkoreiteistä me varmaan napataan. Onko tuolla autollakin jotain? Weapon handgun. Mark 23. Eikö se ole Sokomi? Tuossa on ration myös. Tuokin voisi yrittää hakea. Täällä on toinen reitti. Ja nyt se kohta on suunnilleen tuolla.
Tää niinkö... Sitten täältä pyörähtää varmaan. Näin. Jes, saatiin se. No niin. Mennäänpä nyt sitten klassista reittiä. Mennään yläkautta. Se on mulle semmonen oma klassikko. Noin. Snake, this is McDonald Miller. Campbell told me about the situation here. I thought I might be of some use. There's no one I'd rather have in a foxhole than you. Well, Milleri. I know lots of Kuulekki puhelu. Okidoki. Vieläkin noi crowd tuolla pyörii. Oliko tästä muuten Otakonenkaan mitään koodekki-keskustelut? Mennään kanavaa pitkin. Taking the duct, eh? Still remember where the exit is? Yeah, I'll be fine. Way I remember it, these ducks aren't that complicated. And my old friends are still here to show me the way. I won't get lost. Friends? Friends. Little furry ones. Little furry? Rotat. Never mind. Otaako niitä ei ollut? Snake, hurry through that duct and get inside the hangar. Snake, hurry Entä Rosemarylla mitään? Tai Campbellilla? Rose, I feel kinda dumb bringing this up, but It's okay. You can tell me. you see, I died recently. Died? Well, I can't shake the feeling that I've died before. Niin se oli se continuo, I mikä me can't quite painettiin. describe the sensation. It's like I died and then restarted the mission. I also get the sense that I'm watching myself from a distance, over my shoulder. Videopelivitsi. It may be a mild case of depersonalization Kun meillä disorder. tuli yksi game overi. It's nothing to be concerned about. It could be caused by some trauma you suffered in the past. In the past, what do you think it is? I can't say for sure, but this feeling that you've died before, Snake, maybe it's a warning about death in real life. What do you mean by warning? Your subconscious is constantly trying to get you to visualize death in your explicit conscious. So I should what? Act carefully, avoid death. That's right. It's making sure Hyvä tuota you videopelivitsi, use jos joutuu kontilta käyttää ja soittaa After all, Rosemarylle sitten. everybody's praying for you to come back safely. So please, Snake, be careful out there. Use your head before you act. I'll be more careful. Thanks. Yes, Snake? Just here for my checkup. Your psych is looking good right now. Nothing to worry. Okei, sitten mennään samaan. Onko Otakonilla vielä heittää? Snake, hurry through. Ei. Okei, jatketaan. Tam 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 tam. Samat mestat. Varmasti tuolla on jotain tavaraa, niin täytyy hakea mitä pystytään. No niin. Warhead Storage. Se on klassinen musa. Sehän pitää laittaa soimaan. Missä se on mulla se iPod? Se ei mulla valittuna. Se on pakko laittaa soimaan. Se on niin pakko. Jos vähän käy sarjaa seurannut ja sarjan fani, niin tietää miksi. Music, songs ja
Warhead storage. Päässään tosta. Oh shit. Tää on vähän huono kohta sinänsä. Kokeilapa koodeklavilla soittaa olakoneella. Nyt lähtee kunnon musa. To get to the canyon to the north, go through the back door of the hangar. Remember the mission, Snake. We got another weird one here, Otacon. Ah, the little three-legged, three-armed machine. Actually, I was in touch with Nastasha just recently. She told me about a rumor making its way around the military analyst community. Nastasha Romanenko. And? Gecko are being deployed in more and more urban counterterrorism operations. In the process, they've encountered a number of problems. One of them is size and weight. Compared to other types of armored weapons, Gecko are relatively small and light, but they're still a bit too big to be effective in indoor search and combat operations. So the manufacturer, AT Corp, developed a new, smaller UGV based on the Gecko archetype for just that kind of mission. And the latest word is, they're about to start field testing. And that's what these things are? More than likely. That's all the information I have. The very existence of these things is still top secret. Pint-sized gecko, huh? Dwarf Kääpiökukko. I doubt they're heavily armed. But remember, these things are designed to support Gecko during indoor combat. Best to assume they're capable of some form of attack. Maybe so, but they're still just machines. True, but that doesn't mean you can take them lightly. Be careful, Snake. Snake, I know it's easy to get nostalgic about this place. Vähemmästäkin You nostalgia really need to nimestä. get to Rex. Head north. Snake, Rosemarilla mitään tähän. Oh, hi, Snake. Rose, There doesn't seem to be any problem with your psych. So far, so good. Ai! Se päätti huomata mut. Vaikka mä... No joo. Tuo kohta oli vaan huono, mistä mä yritin mennä. Tai hetkinen, mites mä pääsin muuten järkevästi täältä pisteestä? Kommentta. Hetkinen. Eikö mä voin täältä ampua? No otas nyt. En muista, että oliko tässä niin... Minusta se oli tarvittaiseen ok tuota. Sokomi. Revinillä hetki vaan. M14 Suppressor Customiin sais. Voisin tuon laittaakin. Mä muistelen, että tälleen ainakin pystytään tekemään. Customizer 2. Pitäis laittaa muutenkin nämä kondiksen. Tässä saa tosi paljon näitä systeemejä kyllä aseisiin. Me ei lasersightia tarvita kyllä. Nonen. Juu, näitä riittää. Jaiks. Jaffit tässä myös toimii ihan ok. Mistä se oli meidän alkuperäinen Warhead Storage? Mistä tuosta? Ei Music Collectioni.
Tuossa. Nyt. Tää on minusta vähän huono kohta sinänsä mennä tuolta Silent-tyylille. Sitä ei onnistu oikein helpolla. Ilman shaffia. Sitten on tehty toinen reitti. No. Hetki vaan kun mä pääsen. No, peli. Mä tästä. Okei. Oh shit. Okei. Mä muistan, että shaffit pitäisi olla. Fine. Onks mulla shaffeja? Items. Hyppäs jo kiinni. Compress drum can. Ei mulla tää shaffeja olla. Muuten mä vasta... Eikö... Hetkinen, mähän sain ne vasta. Mä sekoilin ihan nyt kunnolla. Ja nyt... Explosives. Ai niin, mulla on ID lukattu nämä, mutta tää Trepi niitä tuolta pyytää auki. Otapas nytten. Chef. Mä menen nyt vähän hutiin. Clay, KST mine, smokestone. Hetkinen. Eikö se pitäisi olla listalla? Stun, smoke, claymore, SG. Vai onko se vasta tän jälkeen? Okei. Tää tulee olemaan sitten vähän ilkeämpi. No niin, nyt se on kiinni meikänsä. Otakon, help. Snake, I know it. Antaako vinkkiä? Snake. Noniin. Pälliä saadaan vähän tästä. Näitä on ihan sikana. Noniin. Ai sampere. Otallekin kaikki. Näitä pitää riittää. Varsinkin jos tulee häly. Noin. Kauhea tulitus päälle. Zap. Noniin. Kaikki matalat. Vielä kampittaa. Päässäänkö ikinä pakoon tästä tilanteesta? Jäiks. Aivan sikana. Ja sitä vaan tulee lisää. Ja saa lähteä kauattuun. Jäiks. Nää on julmia, jos ne pääsee vetää. Osaan niistä toimii niinku kameroina. Niin äänen vai minuskin. Oh no. Täynnä. Kävi meni nurkkaan.
No niin. Oh my god, nyt on ihan hulluna täällä. Otellaanpahan. No. Tuotais cautioni pois. Ympedatuksi. Tai roboi. Could you be Snake? Are you Solid Snake? The legendary Solid Snake? You? Don't worry. You'll land back on to meet me. The reality is no match for legend, I'm afraid. I unlocked the cargo door for you. Where are you? Where I see ya. Saadaan Octokamo vaihdettua tässä kohtaa. Noin. Että täältä varovasti päässään. Täällä on tämmösiä nuppuja. Tietääkseni ne ei herää, jos ei tee mekkalaa. Tästä noin. Suppressori Sokome. Päättivät sitten tuohon ihan kiusalla. Muistaakseni hissi ei toimi tässä mestassa, mutta mä voin kokeilla. Mä muistelen, että se ei oo semmonen, että siihen pääsee. Se on niinku enemmän korista. Joo, muistin oikein. Ja tää on vähän se klassinen laaserisetti, mutta se on tehty näillä nyt. Snake, Mennään vähän ylivarovaisemmin nyt. Kanjana. Vaihdetaan Octokamo. Snake, be careful. There are claymore mines around there. Who are you? One of your fans. Tuossa on kekko minusta. Useampikin kekko.
Otakonilla tästä sanottavaa? That gecko looks as if its drive has gone completely dead. I wonder if it's some mechanical problem. Never mind that, Snake. No time for dead lizards. Keep moving. Kuolet liskot. Hey, Snake. Isn't this where you went toe-to-toe with Raven and his tank? Tell me No niin. again, how did you take that thing down anyway? How? Well, grenades. That's it? You didn't use an anti-tank? Niin Otakonhan ei tiedä sitä, kun se oli muualla tässä Shadow Moses. Se teisi silloin MK1 aikana. How do I put this? Archaic when it comes to fighting tanks. Honestly, I don't think it'd work on today's main battle tanks. Well, that's how I did it. What do you want me to say? You know, I asked an active duty army officer once, if an infantryman had to take on a tank one-on-one, how should he do it? And what was his answer? Don't. He swore there's no way in hell a single infantryman could take down a tank by himself. Paitsi Snake. Interesting. I always suspected there was a little something crazy about you, Snake. But hearing that story, now I know it. You're nuts. Single-handedly taking out a tank? That's crazy. You're insane. Vähintäänkin. Otacon, is this your idea of a compliment? Yes. You're the toughest, craziest, most hardcore badass on the planet. You're the shit. The nuclear storage You're is the just up shit. ahead. But you're not even halfway to the underground Okay. supply tunnel yet. You need to get a move on. The nuclear Okei, storage. edetään. Jollei Rosemarylla on vielä tähän. Oh, hi, Snake. Rose? Your site Ei was ole looking... Rosella mitään. No niin. Look out! Run, Snake! Sait sä nyt sittenkin juosta? Knock the gecko over, then aim for the neck. Okei. Mulle teki sinkuukin. Katsotaanpas. Näin. Tuo ainakin pitää se maassa. Häiritsevät nuo äänet, mutta ne on tehty tarkoituksella. Ne käyttää sitä psykologista sodankäyntiä näissä. No. Herra. Wow, veti vielä. Sviippas mut hengiltä. Shit. Damn it. Ois pitänyt suoraan vetää saman tien matalaksi. Mä muistan, että nuokin pystyy ohi juoksemaan jos haluaa, mutta... Käympä tekemässä silleen, että... En tiedä, pitäisikö juosta ohi. Siinä en saa tietenkään niin paljon trapping pointseja sitten, mutta eipä se niin väliä, että se kaada Peliluola. Jollei tällaista hyvää tavaraa. Katsotaan. Varautetaan toi. Täällä. Look out! Run, Snake! iPod Music. Flowing Destiny. Zone of Enders pelistä. Pitää hakea pitää ratio ainakin tuolta.
Tää on samassa kohtaa kuin MGS1 toi Ration siinä bossitappelu aikana melkein. Näin. Melkein on helpompi kuin ohittaa ja jää tappelemaan. Niin. Hey, Snake. Something I've been meaning to ask you. That canyon, isn't that where you demolished Rick? Me käytiin tää dialogi jo. The nuclear storage facility is just up ahead. But you're not even halfway to the underground supply tunnel yet. You need to get a move on. The nuclear No. Ottaako ne lähes sitten mitään muuta heittää tosta? Näin. Täällä on jalanjälkiäkin. I don't see any enemies around here. Okay, we'll go through the door all the way at the back. Otacon, last time around we had a few complications and wound up going through the commander's office in the basement. That's right. I remember now. But there's no need to go all the way down there this time, right? The back door takes us straight where we need to go. Good point. Okay then, let's get to the back door. Otaako ne vielä heittää? I believe the warheads have been removed from those nuclear missiles. The amount of ionizing radiation the Mark III's Geiger counter is detecting is significantly lower than what we'd see if there were actual warheads present. Which means, obviously, that you can use heavy weapons without having to worry about igniting toisin kuin MGS radioactive ykkösessä. material and Ei voinut causing käyttää a aseita. nuclear holocaust. Nice. Keep heading north. No niin, jatketaan sitten. Mennään tänne. Film 92A. Oliko tässä, että jos yritti laatikon laittaa tuossa auton sisällä, niin siinä tuli joku ihan läppä juttu? Kokeilepa. En muista ihan tarkalleen. Tällä se ei toimi, mutta ihan normiboksi. Tietääkseni se ei toimi tässä pelissä. Tossa. Kokeile vielä, otaako ne edes soittaa tälle. Keep heading north. Ei tuu mitään. Kun tässä sitä mekaniikkaa kädestä, niin voi tehdä, mutta MGS1 se oli oikein kätevä. Sitten ylös. Täällä sentään toimii hisse, kuten kuuluu. Otacon, the elevator's not. Tai sitten ei. The panel lights are dead too. Looks like the power's out. Still, there's no need to take the elevator, is there? Hurry up and head to the gate at the north end of the building.
Tidim. Ei tuoltakaan. Huh? Snake, that door is locked. How do I open it? Security is shut down altogether. You can't release the lock without activating it. You'll have to log in somewhere. I've got it, Snake. My old office is close by. With the power on, you should be able to unlock the door from there. And if you check the facility records, we can find out Rex's status and who's been in and out. You remember where it is, Snake? I'm not senile yet. Just to be safe, I'm marking it on your map. You old cancer. Snake, the password is 48273. Think you can remember that? I told you, I'm not senile yet. 48273. 47. Hetkinen. Tämä on seniili. 48273. I checked the APU on this floor and engaged the generator. Energy output is low, but it should be enough to power the elevator. Try the elevator and see if it's working. Okei. Hiljaa hissille sitten. Nyt se toimii. Sinikala tehtiin chattiin se 48273. Tää senilillä on ollut kuum. Otapa. Oliko tässä muuten ihan, että toimi tuokin nappu? Kokeillaanpa. Ei. T2 vaan päässään suoraan. Nuclear warhead stores building cuts. Don't worry, it's not electrified anymore. Joo, tässä oli se, kun ammuttiin se ohjus sillä. Täällä piti olla, tässä oli se kaasu chamber huone ja täällä oli sitten ne tykkitornit ja muut. MGS1. Mä en muista, että pystykö näitä ihan kokeilla tulittaakin. Luodin kestävää lasia. Käympä täällä. Metal Gear 20 Years History Part 2. Jotenkin vois kuunnella sitten vaikka toisella läpipelulla. Everything looks exactly like I remember it. Except for that wall way in back anyway. I still can't believe how much damage you caused in such a small space. The switchboard. Nailed it with a remote-controlled missile to shut down the electric current in the floor. The guidance system in those things takes up so much space, it hardly leaves any room for explosives. Didn't make much of a bang, huh? Hardly. Switchboard's still intact. You're right. The wiring past the switch circuits could still be live. Wait a minute. I'm not gonna get shocked if I walk on this floor, am I? No need to worry. As long as you don't turn the current back on. Heti sähköt päälle. This brings back memories. My colleagues and I used to work in these cubicles. We were all brilliant engineers. Best of the best. And we were close, too. Like family. We used to play pranks on each other all the time. Like, on this one girl's birthday, we stuffed her cubicle completely full of balloons. Or this other guy who got married, when he came back from his honeymoon, he found his workstation had been hollowed out and its guts replaced with jelly beans. Kauhea jäynä. Sounds like a blast. It was. But all that time, my colleagues and I, we were building Rex. Here we are, messing around in our cubicles all day like giddy grad students, and what do we end up with? A weapon of mass destruction. It's not exactly the sort of thing you can look back on and laugh, is it? You obsess over the past too much. It's a bad habit. Monella ihmisellä on se Come on. liikaa menneeseen katsoa. That's your job, right? To support me. Yeah,
You're right. You can count on me. We're partners after all. Good to have you with me, partner. It's good to be here, Snake. Just a little farther to my lab. Go to the south end of the central hallway, turn east, and head straight towards it. Just a little... Onko Rosemarylla mitään heittää? Oh, hi, Snake. Rose. I'm impressed, Snake. You're keeping your psych up better than I expected. Maybe you were right about not needing my help. Here's a good way to think about your psych gauge. Low psych equals high stress. So the best way to replenish your psych gauge is to relieve your stress. Being pursued by the enemy can be a tremendous source of stress. By the same token, staying out of sight and giving your body a rest... Tää on kyllä kuultu. No, edetään. M72A3. Sitten otaako niin toimisto? Tai työhuone. Käytävässä vieläkin nämä veriset. Koodekki soittaa vaan aina välillä tähän. I remember this place. After you beat the cyborg ninja, I came out into the hallway and all I saw was a sea of blood. The air was filled with a sickly, sweet smell. I remember thinking, this must be what hell is like. My mind couldn't even process what I was seeing at first. Anyway, keep following that hallway to the north and you'll reach my lab. Keep following. No niin. Onko Rosemarylla muuten tästä sanottavaa? Need something? What's up, Doc? Your psych is looking... Ei nähtävästi. No niin. Tuttu mesta. Tää oli Cyborg Ninja Battles silloin. MGS1. Sillä on vieläkin se kusilasakka. Otaako niillä on? Siinä nurkassa jäätynyt vähän. Hold on. I want to check security. Uh-oh, Snake. Tässä on muuten erilaisia juttuja, että saa eri salasanoja. Ja sitten yksi on semmonen salainenkin. Okei. Okay. Kumpi on se 4? 4, 8, 2, 7, 2 vai 3 se olisi loppu. Mä muistin, että 3. Ja enter. Ei, se ei ottanut sitä 3. Ei laitto. Se ei näkynyt sinne, what? Outoa. Nice job. At least your memory hasn't gone bad.
Muistaakseni se... Olikohan tossakin, että se oli se... Siinä on joku police juttu tai tämmönen taisi olla, jos laittaa semmosen toisen salasanan tähän. Mä en muista sitä enää mikä se oli, mutta voi vaikka toisella läpilukerralla sen tähän. Siellä se police tuli sitten. Ja klassinen kamerakulma huomaatte MGS1, jos prikuulee sama. Otaako niin märät housut vaan? Se oli Metal Gear 2. Ei Metal Gear Solid 2, mutta Metal Gear 2. Tää en ole vielä pelannut tää live streamissa. That's why it was so easy for me to believe her feelings were genuine. But she was only using us to atone for her sins. So what? What did she do to us? You forgot already? She betrayed you. She stole your blood. If that was all, it should have been over and done with in South America. Why'd she join us afterward? Well, She has us come rescue her, and then she turns around and goes straight back to Liquid. Why would she do that? I don't know, Snake. But it looks like she's still with him. What? I just had a look at the security access logs. As I thought, there's people coming and going at frequent intervals. In fact, the record shows some recent activity. Look at this. It's an image taken a few hours ago by a surveillance camera up ahead. Bum bum bum. Lampy and the friends. Naomi. And fam. The Beauty and the Beast. They've been through here. And from what we've gleaned from the security records, it can only mean one thing. They're headed for Rex's old underground hangar. I finished rebooting security and released the locks. The door on the first floor ought to open for you now. Amazing. Almost makes me nostalgic for the days when you needed a key card. Level 2 kortti näkyy siinä. Yep. It's been 9 years. All you really have to do is reinterpret the old technology in terms of the new. Getting old isn't all that bad, you know. Let's get going, Snake. I finished unlocking the door on the first floor. It should open now. Täällä muistaakseni on kaikkia hauskaa. I've been waiting for you, Snake. Who are you? Not an enemy or friend. Gray Fox. Colonel, that ninja is Gray Fox. Ridiculous. You yourself in Zanzibar lab. Yes, he should have been killed, but he's still alive. What? They were using a soldier for their gene therapy experiments. How long are you gonna stay in there?
Are you one of them? Tuossa kaapissa. No, I'm not. I always work alone. Alone? Are you an otaku too? Come on, get out. No niin. Tässä on se legendarinen lätäkkökin. Yes, Snake? Just here for my checkup. There doesn't seem to be any problem. Okei. Otakon. The door on the first floor is unlocked now. You can go through any time. The door on the... Se ei ole kommentoi sitä vai? Legendaarinen kusilija. Niin. Sitten paluu takas. Oh. Gecko! We've got Gecko! Kiva paikka Gekolle. Noin. Snake, it's blocking the hallway leading to the elevator. I know. You'll have to do something before you can get to the first floor. Parempi yrittää hiipiä. Käännypä sit. Näin. Se ei paha kekkoa yhtään. Okay, Snake. Take the stairs down and go to the north door. I'll open it for you with the Mark III. Olikos tässä uutta dialogia, kun tulee takas? Keep heading north. Toivottavasti ei. R ottaa Zeppiin, moro! Morjesta R. Kiva nähdä. Se vaan, mulla näkyy jostakin kummallisesta viivellä tuossa chattiviesti, mä en tiedä kyllä miksi. Se näkyy aika koordineri. Oh no! Ovella Gekko. Oh man, more Gecko! The Mark III is totally defenseless while working on the door. You'll have to distract the Gecko so they don't spot it. Okei, tähän... Mitäs me hämätään Gekkoa? Koodekki. The Mark III has to stay near the door until I've opened it, and it Eikä takia tavannut tätä hetkessä. It's only a matter of time before the Gecko find it. No stealth. So what? I thought it didn't work on the Gecko anyway. It's true. Stealth doesn't do much against the Gecko's sensor suit, but it's better than nothing. Compared to full visibility, the probability of detection is slightly lower. So, if it's even a little bit better being invisible than not, why turn off the stealth? Why? Because I have to use the Mark III's manipulator to open the door, that's why. I don't get it. Once the Mark III activates its stealth camo, the entire machine becomes transparent, including the manipulator. Yeah. Niin. How easy do you think it would be for you to eat a meal?
clean your gun if you couldn't see your own hands. Teknologinen selitys. I got it. Look, Snake, it doesn't take a genius to figure out the Mark III is not going to survive a run-in with those Gecko. Don't let them get close to it until I've opened the door. Okay, no problem. I'm on it. Jos vielä muuta. Look at the Gecko. See the milliwave radar antenna up top? And the intercepting shot launcher on the upper part of its leg? That's the active defense system. Knock out the sensor, and you should be able to disable it. Aim for the antenna. Buy us some time so the Mark III can open the door. Distract the Gecko and keep them far away from the Mark III. Buy us some No, tehdäänpä sitten aikaa. Mä muistelen, että sitä pystyy vaikka miten liikuttelemaan, jos haluaa. Olisiko weapon puolella mitään? Mulla teki sinkoja näin, mutta kausti niitä avannut vielä tässä vaiheessa. Weapons. Jotain C4 löytyy. Granulheiti ihan. Se on kauheasti, ei oo granuja mulla. Se ei haittaa. Mennään se näinkin. Enemmän lämäntää uskonkaan. Sitten mentiin. Vähän heitin. Okay, Snake, it's open now. Tuukin voi mennä sille, että sen gekko-homma vaan saa piettyä tarpeeksi pitkään, että sitä ei tarvitse voittaa tuolla tavalla. We need to keep moving forward. No niin, Snowfield ja Communications Tower. The comm towers. This is where you fought Liquid's Hind D. That was a tough scrape. But you still managed to shoot down his Se oli gun. hyvä ossitappelu. Up till MG1. then, I'd heard that even with a man-pads, going one-on-one against an attack chopper was an act of suicide. I thought only Hollywood action stars did that kind of thing, but you made it look easy. I just told you, it wasn't that easy. Really? But you were all like, oh, I had to take out that helicopter. Real cool, like MG1 it viittaus. was nothing. All right, enough chit-chat. Let's get going. We've got a long way to go to Rex's hangar. Yeah, you're right, Snake. Naomi's headed for Rex's hangar. We have to get there quick. Head north. Don't bother going into the comm towers. Go around them. Naomi's head... No, sit mentiin. Okei, hienoa kun se näkyy niinku oikeassa mittakaavassa se Communication Tower. Ja sudet on niinku MG1. SVD Sniper.
Välivideon aika. Ja jonkun muunkin. Se on bossitappelu nimittäin. Tää saas olla aika ilkeä bossitappelu välillä muistaakseni. Crying Wolf. Aika ottaa piikkiä kohta. Se oliko Fortune ja Sniper Wolf yhdessä? Se on aika kova vielä puutkaan apua tulla osumalla. Mikä laittaa 1-0 LZCC Cry. Oh, näpä kaikki niinku GTA:ssa. Pilkku ääniä tekee sitä. No niin. Koodekilla vaan läpi. Otacon. She seems to know exactly where I am, even in this damn whiteout. What the hell is going on? Infrared, maybe? No, you're wearing octo-camo. It wouldn't be able to read you. Snake, do you see a pattern in her attacks? Anything that gives you a hint? Right. Now that I think about it, her attacks have been coming from downwind. Which means... Damn. She can smell me. Amazing. Häjyvaistelu. Tracking you in this wind. Just by your scent? The St. Bernard can find and rescue a lost hiker in the middle of a blizzard in the Alps. If that beast has no olfactory sensors keen as a dog's, it's not out of the question. Then what do we do? Octo-camo doesn't do anything to mask your scent. All I can do is try and guess where that thing's going to be. Try to move downwind. Can you do it? Either I do, or I don't. Okay then. Good luck, Snake. Downwind. Mekaniikka. This beast has 4 legs, and it's accompanied by an escort unit wearing powered suits. Watch out for their attacks, Niin ne Snake. progit on vielä pyörimässä. Damn it, Otacon. It's mowing those trees down in one shot. What the hell is that beast using? All that power, but still small enough for the beast to carry. And that noise it makes when it charges. Snake, do you remember the weapon Fortune had? A railgun. Sama tykkä sovitettuna. Keep them from stealing a railgun, and here they are using one against us. I don't want to be conspiratorial, but it seems like something's behind this. Maybe it's just fate. Never mind. You've got to tame that beast. You're right, Otacon. Tame the beast. Let's do this. Snake, the enemy is coordinating their attacks against you. Don't get too focused on one, or the others will sneak up behind you. Keep your eyes peeled. Snake, No. Rosemary. The beast is crying. In psychology, crying is thought of as a way to freely express and release feelings. That beast cries and cries without stopping. They're
must be some immense sadness in her, the stress of which is tormenting her mentally and physically. Crying is the only way she can deal with it. The blizzard outside is as bad as ever, Snake. The cold places your body under intense stress and wears away at your sight. Finding a place to take shelter should prevent your gauge from draining. Keep an eye out for something like that and use it to your advantage. The blizzard outside. No. Jep, saatako edetä? Katso miten käy. Mä luulen, että voi heikosti käydä tässä pari kertaa. Mä muistan, että tää on aika ilkeä. What? Kaikki untimaille. Mitä vaan tulee lisää täällä? Parempi pistää optimoimaan kuntoon. Ei se on jo. Noin. Jotakin kerättäviä juttuja tällä muistaakseni oli, jos saa katsoa vähän ympärille. Täällä muistaakseni oli yksi niistä. Eikö se ollut tää? Joku muistikuva sen, että täällä olisi ollut yksi. Mutta muistaa väärin. XM25. Hell yeah. Se tuli se tracking kamera, niin se blokkasi mun kiinnittämisen. Wow. Tuleeko bullshittia? Eikä vähän pudottaudu se näkee, mut niin sitten se saa jahtaa mua ilmaiseksi sillä. Mä vähän sekas. En muista, että Crying Wolfin ottiko se suoraan nakantilla vai pitikö... Se sai muistaakseni pasauttaa ihan muillakin raskailla aseilla. Ja sitten vasta sitten kun sillä on se panssarointi pois, niin sitten nukuttaakin. Mä kokeilen nakantilla. Something's coming. Saanko mä kokeilla ampua? Ottaa se tähänkin jo. Se on vaan nopea. Raidetti vielä vaan vetää menemään. Oh shit. Aika lähelle tulee pörrää meitä. Ja frogit vielä. Mistä nää saattaa olla vähän pahempia kuin Dead Bossi, jos rehellisiä ollaan. Eli jahtaa sen tää kunnolla. No niin.
Missä se pörrää? Minne ihmeessä se lähti? Täällä on jäljet. Noin. Tämäpä ottelona. Yleensä se pörrää siellä ihan niin kunnolla, että näkyy. Minne helekkarin se päätti mennä? Mulla on yleensä tässä bossitappelussa näin ole käynyt. No, lähdetään hakkeen. Täällä on näitäkin. What? Nyt kuuluu lähellä. Tää pitkittää tää boss-tappelu, kun se on mennyt bossimoa piiloon. Enemmänkin. Nyt mä kyllä kuulen sen. Tuolla. Parempi katsoa ilman scopea. No niin, miau-pilkku. Robot-miau. Hop. Okei, whatever. Tee mitä täytyy. Nyt. Tää saa vaan sen sniperin esille sieltä. Noniin. Sieltä. Mihin se lähti taas? Mikro laittaa robottimiaupilkku. Joo, se on iso robottimiaupilkku. Joka ulvoo. Hyvin omituinen kissa. Okei, Snaken stressimittari alkaa olla sopiva. Hyvä tässä mennään. Kuulen sen taas lähellä. Tuolla. No, persi. Okei, stressimittari on vähän liian kova. Pitäis olla tähän keinoja. Laatikossa muistaakseni oli jotakin myös siihen, mutta tupakka ihan ok. Call of Duty-taktiikat. Noniin, nyt
Se lähti miaupilkku liikkeelle taas. Kiva tää pyräkkä. Kompressilla muistaakseni saa psykea myös nostettua. Mikrolaatikossa istuminen auttaa stressiä. Joo, tämä muistelin, että siinä oli se, että stressiä auttaa. Ja muistaakseni oliko se, että lämpöäkin pystyy jotenkin säätämään jopa sille. En muista, että oliko siihen lämpöön liittyy kuinka paljon, mutta... Mä en muista, että se vähän auttaa, muistaakseni tätä Blizzardia vastaan, jos on laatikon sisällä. Niin se on päättänyt nyt mennä. Täällä kuuluu. Tuossa. Noniin. Nyt osuu hyvin. Kokeile vielä. Vaikeimmilla vaikeustasollahan tuo tekee aivan sellaista hittiä, että oliko se melkein instakillaa tuo bossi. Tuolla näkyy. No. Vielä yksi osuma tässä riittää. Tää hoitaa toi bossi vaan. No. Tääkä haluaa lähitapella. What? Okay, whatever. Siiklu sillä ei nappaakaan. Come on, nyt. No niin. Se on siinä. Anytime now. Nyt tulee The Ring-leffa melkein. The cries of babies. Stop it! Stop crying! Please! Please stop crying! Pilkku. Go away. Niilläkin stealth-kamotilla susilla. Cyberpunk-teknologian vaan vähän käyttöön. I'm sorry. I was so scared.
if you need to. Sä tarvit nukutuspiikkiä. Zip, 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 zip. I've cried myself dry. So cry. As much as you like. I will be there to listen. No niin. Each of the beauties has reached for your embrace, and I'll bet this one is no different. Snake, you can't let her get close to you. Stay away. Why not? Kysyy Snake. Each of the beauties... Snake, she's just like the others. Don't let her get close. Snake. Okei. Nakantila vaan. No niin. Vielä toistakin väistä. Wow. Pakkaseen jää nukkumaan. Mä muistelen, että jos sen ensimmäisen puoliskon aina hoitaa silleen, että vaikka räjähteitä ja muitakin asioita käyttää, niin se on niinkö ihan oikeastaan samantekevää, mutta no kill runissa sillä ei ole merkitystä vasta kuin tuossa toisessa vaiheessa. Silloin kun se on tuossa NS-ihmismuodossa. Että siinä jos sen stunnaa, niin sitä pystyy bossitappeluun, kun menee tavallaan no kill runilla. No niin, nyt tuli Doom Eternal Snake-versio. Railgunin kätteen. Yo, Snake, I finished laundering that railgun you picked up just now. Knock yourself out. It's on the house. Thanks. Time for another bedtime story, Snake. This one's about crying wolf. Wolf. You need me to tell you there's whole nations in Africa tearing themselves apart in the name of ethnic cleansing. Well, she was born into that environment. When she was a little girl, her village was attacked by rival armed factions. Her parents and siblings were slaughtered, and she was left a refugee. She took her last surviving relative, her baby brother, and ran as far as she could away from the war. Mä muuten... Nyt kun mä aloin katsomaan tuota Rebinin nimeä, niin mun anagrammi tuli siitä mieleen, että kun sä yhdistelet kirjaimia ja sekoittelet siitä, niin siitähän tulee, että inbred. Ai, mä ajattelin, että tämä on huono vitsi, mutta yhtäkkiä tuli vaan silmäparikattu tuota Rebinin nimeä ja mä lukasin sinne, eikä että hetkinen, kun sekoittaa tätä kirjaimia, että inbred. Horrified, she pulled her hand away, covered in sweat and spit. He wasn't breathing. They say wolves eat their own pups when they die. She was spotted. Ei mikään siinä naurattaa, mutta se, että inbred, se jotenkin vaan, en mä tiedä. Oho. Siinä kun Redneck banjo soi taustalla. Yeah, I'm the inbred 893.
Tulee sillä APCllä se apinen kanssa ja vani soi. Inbred. En tiedä mikä helvetti mulla iski. Kauhean hyvä tarinasetti ja heittää Trepinia ja näin, mutta kato nimihomma nyt iski vaan silleen, että Oi voi. A few days passed, and on the eve of the enemy's raid, there wasn't a child. Tiedä mikä siinä mettä, mutta vieläkin naurattaa tää liittykseen. Of course, there was never any wolf in that camp. She was the one who killed those babies. But she couldn't bring herself to admit it. She couldn't bear the thought of herself going from one baby to the next, howling like a wolf, snuffing out their little lives. Joo, Trapin fanfic laittoi mikro-chattiinkin. Ei. Pelissä hullu vakavaa shittiä käydä taustalla itse lukemaan, että inbred. Ei hyvä näkö. All that's left is Mantis. But you should know, Snake. She's been controlling all the other beasts. She's the beast of beasts. Petojen peto. Don't let her get her hooks in you. I won't. See you around, Snake. No niin. Raidetykki. 3 tason setit. Facecam Crime Beauty. Bleep, bloop, bleep. Welcome home, Wolf. Stealth-sudet tulee takas. Sielläkin tuli sydämiä. MGS1 tuttu. No, digitaalisia sydämiä tosi, että ne on kehittyneempiä susia. 2.0. Cyborg Ninja Technology. Stealth-sudet. Tämä on Red Dead Redemptioniksi, kun hevosella kulkee, niin tässä susilla kuljetaan. No niin. Hear that, Snake? Yeah. The wolf dogs. Her family. It must be tough for them in this environment with all the people gone. Wolf dogs aren't like other dogs. They're closer to wolves in nature. Happier living in the wild than being kept as pets. Even more so now that they're guarding the grave of a loved one. You sure about that? Trust me. I used to live with dogs just like these. I know what I'm talking about. Koiravankkurit. Okay. Tai susikoiravankkurit. Snake, we're only halfway there. Let's get going. The warehouse at the north end of the snowfield leads to the blast. Sitten kun pelaa toisen läpipeluun kerran tai vastaavaa tässäkin pelissä, niin sitten on hauska, kun kaikkia varusteita juttuja ja niin voi tehdä vaikka mitään läppää. Okei, Rosemary. Snake? Oh, Rose. It's you. I'm glad to see you're safe. You're not hurt too seriously, are you? No. I'll live. I was listening in on the B&B's stories too. It's heartbreaking. Those things happen every day on the battlefield. But you're right. They're never easy to hear. They've all suffered such unimaginable trauma. Hearing the cries of phantom infants in your head. Facing flashbacks to uncontrollable rage.
These are textbook clinical cases for us counselors. PTSD, right? Eikö se ollut tässä Metal Gear Solid 5:ssakin siinä yhdessä kohtaa vähän, periaatteessa vähän jo tiisattiin niin Death Strandingiikin. Mä vaan muistan, että sit oli se teoria jossakin vaiheessa. Mä en muista missä kohtaa se tulee tai näkyy. Ja sitten on muistaakseni niitä kummituksiakin tässä myös tällä kameralla kuvata. Tässä Shadow Moses Islandin Statistic MGS1 kyllä niitä kummituksia. Maybe not, but it suits me just fine. Snake. Look, maybe it sounds callous to you, but that's how things are out here. We're talking about survival. Well, yes, but I know what you're trying to say, and your heart's in the right place. Yeah, maybe you're right. I'm sorry I lashed out like that. Forget about it. Eikö laittaa, että se myös tässä sai jotenkin sen tornadopyssy? Eikö se ole se tornadopyssy se mikä... Oliko se Drepinillä? Oliko se joka maksoi, vai oliko se tuuliase? Kumpi se nyt oli? Niin maksoi 1 000 000 pointsia, kun se oli. Hi, Snake. Rose. You've got Se mä en muista väärin, katsotaanpa. Drepinillä, niin se on Onko se tää Tanegashima, muistaakseni? 800 000 maksava. Ja se ei toimi kaikkialla, muistaakseni. Mä muistelin, että se olisi toi. No niin. Katsotaanpa tuleeko kommentti, jos mä Otakonille stunnaanto. Se ainakaan tykännyt muistaakseni, että susia ampu. Mutta me katsotaan nukutussetille. Tuleeko reaktiota? Katsotaanpa. Ainakin ne hyökkää heti tuolta kiusaamaan. Katsotaanpa. Vaikka nukuttais. Otakon ei sanonut mitään. Tossa on tommonen Crying Wolf Doll. Olisi pitänyt varmaan aikaisemmista bossista mitä hakee. Mä en oo nyt näitä hakenut kaikkia tai löytänyt edes. Ja nyt ei sudet jahtaa munko reikäpäät. Tuolla tavaraa. Yhdesti nukuttaa, niin kaikki kiusaa. Niin täällä on se kopteri. Hind D. Nukutetaan, tiedät, ettei tuu vahinkoa. Ei sano mitään Hind D:stä jotain. No ei sitten. Ja MGS1 muistaakseni tuohon nyt pystyy menemään ja palaamaan, niin se muistaakseni jotakin kommentoi siitä, että miten se näkyy ne laskuvarjovehkeet ja värmeet, niin se sanoo niin siitäkin, että miten helvetissä se on ollut selvitä, kun ne Hind D:n propellikin vielä pyörinyt siinä. Joku siinä oli semmonen dialogi muistaakseni. Se oli aika mielenkiintoinen. No, kylläpä nyt sudet kiusaa nuo. Herran aika. Yhtä kiusaa niin telepaattisesti kommunikoi keskenään noin sudet. Vaan vähän tutkinta, oliko täällä muuta. Sitten ne mitään aikaa, kun täällä on pyöritty. Kipko. Ja telepaattiset sudet iskee jälleen. Herran aika. Pilkut. No! Mä oon teidän ystävänne. Joka nukuttaa teitä.
Siinä teille unihiekkoa. Taas. Noin. Snake! What was she fighting for? What am I fighting for? What are you fighting for? If we make it through this, I'll tell you. Okay. I'll be searching. No niin. Mikro, että ainakin jos sudet tappaa, niin Rose suuttuu Snakeille. Joo, pitää jollakin läpiplukerilla vetää se niinku semmonen kunnon niinku sekoilut tappaa kaiken ja näin. Ja mä muistan, että joku oli, että jos tappoi liikaa, niin Snake oksentaa muistaakseni myös. Se oli vaan älytön määrä, mitä piti tappaa saa. Ei! Oh, pilkku! Perhana! Mistä? Miten te voitte tietää, missä mä oon? Mulla on niinku Octocamon, täällä on lumimyrskyt ja kaikki päällä, niin te sudet tuutte vähän niinku telepaattisesti. Oh, the best is yet to come. No niin, tuohon pitää ottaa soimaan. Missä mun iPod on? Tuossa. Tähän sopii hyvin. Katsotaan ne sudet tulee vielä tännekin ja vaffat oveen. Nyt tulee vähän Xboxin kustannuksella vitsiä. Hold it, Snake. Time to change the disc. I know, it's a pain. But you need to swap disc 1 for disc 2. Niinku Pleikka ykkösellä. Disc labeled 2? No. Huh? Pitävä. Oh, wait. We're on PlayStation 3. It's a Blu-ray disc. Dual layered too. No need to swap. Damn it, Otacon! Get a grip! Yeah, what an age we live in, huh, Snake? Wonder what they'll think of next. Wow. Tuo oli niin out of nowhere, kun eka kerran se kuuli, niin sai kyllä naaro ihan ratkenut. The stairs in back lead to the blast furnace. Head that way. The stairs in back. Ja nykyään sitten tuo vitsi saattaa aina varmaan monella ohikki, kun ei ole tulevaisuudessa hittoa noita varmaan levyosaimiakaan missään laitteessa. Kaikki on online only DRM shittiä. Okei, samat setit Rosemarylle. No niin. The cargo elevator down to Rex's hangar is ahead. It's that big door in the back, on the right. Head through that door and keep going. The cargo... Rosemary vielä. Rose here. How's it going? Super. Your psych is Joo, ei mitään erilaista. Mulla ei kerrati ole täynnä. Joo. Joo. Vielä mennessä pudota tässä vielä vaiheella. Ai hitto, täällä on näitä pyöriviä paskapalloja. Shit. Pitää musiikki pois ja hoidetaan noin. Heittimellä vaan. Siinä teille, assholet. Preserving points ei ilmaiseksi vähän. Vieläkö haluaa tulla? Nyt kun riitti. Noniin. Here you come. And now you die.
Nyt niinku riitti. Räjähteekki loppuu vai? Nonen. Tuoltakin vielä toisin. Nyt riitti. Kyllä loputtomia vaan täällä. Lentikääpä siitä. Noin. Eikä me nyt malteta. Pikkuisen piti päästä Snakein purkaa tota aggressiota. Vau, tästä eivät nää. Noin. Go away. Mä muistan, että näitäkään ei pystynyt... Tai pystykö niitä melkein loputtomia grindaankin, jos Revin Pointsia haluaa kerätä niinku ihan älyttömänä. Ainoa mitä mä olisin ehkä toivonut tähän silloin niin UX:ltakin, kun mä pelasin tätä eka kertaa Pleikka 3:lla, että tää olisi ollut ihan oikeat ne vartijat ja sitten vaikka ne Genome Soldiers asuissa tyyliin vielä, niin se olisi ollut aika cool. Toisiko nuo verrattuna suhteessa? Soundtrack on kuitenkin tässä mestassa loistava kuitenkin. No niin, täällä on sitten se lämpövuonna. Täällä vielä jotain pientä. Kompressi vaan nyt tuolla. No niin, laitapa poikin sen paikkaan. D5. Snake. I've got something to tell you about Naomi Hunter. What about her? She might be a spy. To kill me? Is that all you cared about? Frank Yeager. The man who you destroyed was my brother and my only family. Grey Fox. You killed my benefactor and sent my brother home a cripple. I vowed revenge. But I can't go yet. I still have a job to do. I vowed revenge. No
niin. Heti kekkoon. Sinne vaan. Vapaa-nauksia. Dialogia. The rolling facility is a long, narrow space that stretches south to north. The southern half houses the rollers, while the northern half is used to cool the finished steel sheets. The drainage duct lies beyond that. Head for that drainage duct. Careful, Snake. This place is crawling with gecko and dwarf gecko. Kiva, molemmat. It must have been Vamp who sealed the blast furnace door. How do you figure? No one ever comes down here, and yet there's gecko everywhere. He must have figured if I couldn't get the door open, I'd come down here. That freak set up a kill zone, just for me. Figures. Snake, don't let him get to you. You've got to get through there alive. Keep moving north through the rolling facility. The door to the drainage duct leading to Rex's hangar is at the north end. Vielä extra. Keep moving. Ei. Oliko Rosemarylla tähän sanomista? What's on your mind? Just checking in. I'm impressed, Nope. Snake. Casting Facility North. Oh dear, täällä on kaikki. Joni, kekko huomaa. Persi. No niin, kekko ei pääse tänne. Aika helpolla. Kyllä parikin. Kiva oviblokki meillä. Se on niinku portsarikekko. Se päästi kekkonesteensä ulos. Kolme kappaletta kekkoja siinä. Tietenkin yksi keinoissa rynnätä läpi. Kerättävääkin voi siellä olla. Jotakin hyvää ehkä. Mikrokin laittaa kekko spawn campiin. Jep. Ei pysty, tulee noin vaan. Melkein hyvä, jos mä pääsisin vaan tohon ilman, että tarvii miettiä. Oi saatana. Älä huomaa.
No voi. Paskapallo tuomaan ylhäällä sitten. Fuck my life. No niin, kuolo. Ties nyt suupannaa. Tää läpi tällä tavalla. Näissäkin pääsee vähän eroon. Kekkaa ei vissiin muuta voi tehdä, kun tulittaa tuolta välillä. Joo, hippaa. On kämppää kikkot vauhissa. No niin. No niin, tuohon ovella suoraan vahtiin. Yrittää blokata, että mä en pääse pikana tästä mestasta pois. Yell Detzel musiikki. Hei, tuohan on hyvä. Pistähän sekin taustalle. Tuo pistää soimaan. Tilanteeseen sopiva. No niin. Otetaanpa nyt kunnon räjähteet. Nyt riitti kekot, perkele. Noniin. Nyt päässään paremmin ohi. Ratiot kyllä kuluu, mutta I don't give a fuck. Noniin. Ovella, Snake oli ovella. Tuo on kyllä kieltävä telkeä kohta. Keep going straight down that waterway. You'll end up in front of the hangar. After that, it's just a hop, skip, and a jump to Rex. Keep going. Kohta päässään vetää legendasta shittiä. Need something? What's up, Doc? No niin. Sit mentiin. Finally. No! The hangar's just a little bit further. Not Stay you en again. route. You are a snake which was not created by nature. You and the boss, you are from another world. A world that I do not wish to know. Snake, in the natural world there is no such thing as boundless slaughter. There is always an end to it, but you are different. The path you walk on has no end. The killing will never end. It's a future without hope. Hear me, Snake. Kuule minua, käärme. My spirit will be watching you. Eikö noi viiksikarvakki jäätyneet? Kyllä upea toi graafinen detalji tässä pelissä. Melkein mietin, että laitanko äänenvaimentimeen ja tuhoa ne paskapallot. Ai niin! Ne ansalunkat! Ai niin, mä oletin vaan, että täällä on jotakin kerättävää tavaraa ja juttuja, mutta mä oon että MG1 on ansalunkkiakin. Hyvä kuu. Tuo oli kyllä läppäkuolema. Vähän sai nauraakin tässä. Oho. Mekin voisi jysäyttää näitä vähän. Tympäsä näettenkään muutenkin. Ai ne tulee näistä palloista. Ei palloista, siis reistä oltiin sanomassa. Singolla vaan.
Jau. Kuinka paljon tää peli renderoi näitä? Noniin. Ei kyllä kannata pysähtyä täällä enää. Neemin vihollinen. Vähän drapin pointseja. Combat high. Otaako niillä vielä mitään tähän heittää? How are things going, Snake? Rosmerilla. I see you've got plenty of psych left. Great, thanks. But the enemy's on your tail, and it's putting you under a lot of stress. Find safety as soon. Joo. Snake, I went ahead and remotely sent the lift used to bring Rex up to the supply tunnel. So then, all aboard. Otakon Express. Snake, I went ahead and Dwarf Gecko! Attack! Okay. Attack. Aha. Oikeesti. Nyt. Vihdoin eteenpäin. Gotta go to the zoom. Rexin mesta. Hop on, Snake. I'll send her up. Kohta tulee hyvää shitti. Rex. Look, the railgun's been removed. Liquid doesn't need the whole Rex to launch his nuke. He only needs the railgun. Damn it. Has it already been shipped? Hang on, I'll check. I'm afraid so. Unfortunately for you. The It's ramp time. is no longer here. Naomi. This place will be your grave, as my queen wishes.
parasite gecko are on their way. Soon, there'll be nothing left of this place. We've been had. Polygon. Snake, I think I might be able to get it working. I just need some time. Hurry! I'll leave the rest to you. Naomi! Excellent. You'll amuse me until they arrive. No niin, let's go. Come on. Koirakin teka. Ikävä tätä Naomi vaan hiplaa vämppiä innoissaan. Sellaisia ne vämpit ovat, Niko. Do whatever it takes. Just make sure he stays down this time. Get Naomi back for me, please. For me, please. Do whatever it takes. Snake, I don't know much about vamps, so there's not much I can offer you by way of advice. But you do have my unconditional support. Don't let him beat you, Snake. Eikä muuta. You're the only one who can save Dr. Hunter. Remember to take good care of your psych gauge and finish that monster once and for all. You're the only one. Okei. Mä muistan, että yksi siinä on pakko olla, mutta tähän vämppitappeluun. Eikö se ollut se yksi syringe vähintään? Mä vielä varmistaa, että CQC Empress 3. Okei. Kokeilko Mosin kantilla vettä? I'll take care of Rex. You take Vamp. Kill that monster. Get Naomi back, Snake. Please. Take this. Muistaakseni tässäkin pystyy saamaan non-lethali sillä tavalla, että tai no killsia ei tulisi millä tahansa hoijakkaa vämpe. No scopetaan vämpe. Take this. Take this. No. Kylläpä se hyppii. Mosin Nagant game. Okei. Tää vielä varata noodles. Okei, kohta muistaakseni pitää olla lähellä. Yes! You did it, Snake! That's it. Ole. What have you done? There. Now you're a mere mortal, like the rest of us. Never. But can you kill this mere mortal? Kamikatse kekko. Snake, look out! They're rigged to self-destruct! It's a no paradise. Snake, sorry to have kept you all waiting. Kept you waiting, huh? You ready for this?
Sonny gave me the go-ahead. How about it, undying man? Care to die too? Sorry, but I can't die just yet. Then kill me. Snake, this one is mine. You keep those gecko at bay. Boing. Snake vettää Doom Eternallit. Otacon, we're gonna buy you some time. I'll do my best. Wait, you are a scout too, are you not? Then, let us duel with blades. Tässä vaiheessa mä kysyin Raidilta, mitä helvettiä sä teet, pistä palasiksi ja miljoona osaa. HF-blade vaan heilumaan. No niin. Ja tässäkin on hauskat koodekin keskustelut. Muistaakseni molemmilla. Snake, you've got to buy some time until my check of Rex is complete. These gecko are rigged to blow themselves up. You need to destroy the frame completely with a powerful weapon before they finish their self-destruct sequence. Snake, that railgun Wolf was using. Yeah, it's serviceable. Good. That should give you more than enough power. Use it to shoot the gecko. Stop those gecko! Don't let them self-destruct! If one of them looks like it's about to self-destruct, shoot it immediately. Ikävä, että kerrankin saa katsoa Raiden ja Vampi tappelu, ilman että pitää keskittyä ampumaan samalla. Kyllä. Siinä tosiaan se jäättää tää ruutu siinä. Niin siinä ymmärrän kyllä. Listen to me, Snake. In this situation, your aim has to be perfect. Sun pitää no-scope, Snake. Avoid letting your sight slip, otherwise your hand tremors will worsen. Your sight gauge should always be a top priority. Rosemary the Psych Cage, lempinimi. Listen to me, Snake. In this situation, your aim has... Perfect aim, Mike. Those are suicide gecko. They blow up and they take us with them. You've got to keep them back. I'm sending you data on where... Eikö tässä ollut minusta tehokkaampikin moodi ampua? Hold L1 down to ready to charge R1 while charging to fire. No. Onko tähän pikempi? Kupi vai? Näin. Tapa ladata vähän. Ja nyt käy tykki kova. Jalat vaan. Erkki. Vielä pystyykö toi gekko? Holy shit.
Kato täyteen. Damn! Here they come again! Hang in there, Snake! Don't give up! Boom! What, Snake? Ooh. Above you! They're coming from above! Kolmesta se oli vaan. Be careful! Vähän äkkiä nyt HP:ta. Näin. 3 tasoa. Snake kämppii vaan raidettukin kanssa. Noniin. Herra, itse pitää keskittyä, niin näin mitä oikealla tapahtuu. Ja, takanakin. Yep. Ja boom. Tuo on parempi hoitoa. Tuliko tuplat? Saattaa tulla tuplatappa. Pitääkö nää mitään läpi? On takana kekko tietenkin. Ei. No niin, nyt näkee vähän hetikin oikealle. Saa sitten omaa striimiä katsella tuon suhteen. Mä oon aina itekin miettinyt sitä, että miten se oikealla puolella tapahtuu, kun pitää vasempaan puoleen keskittyä itse. Nyt tulee niinku pelihistoria huippuin kohta melkein. Tai no ei ihan tää se huippuin, mutta toiseksi huippuin. Tää on siis tosi hienosti tehty tää kohta. Tän jälkeen. He was never immortal. His natural healing abilities were enhanced by the nanomachines inside his Sä kerroit jo Naomi. But after so many battles, he's finally reached his limit. Doctor, ease my pain. Naomi, Sonny asked me to tell you something. What is it? I cooked them right. Tärkein viesti välitetty. Good for you, Sonny. You finally did it.
Vämpi on vetänyt liikaa kuumia, kun sillä oli taas vähän roiskeita siinä iholla. You have to trust me, Dr. Emmer. Give this to him. Not for revenge, but to end his suffering. Now you can return to your true self. You can be at peace. Siitä on nuo Vampin silmät. Näettekö? Tosi makeat graffat. That was cool. Really cool. Forgive me. This doesn't change anything. Why? We can't erase the past, nor can we forgive it. And so the only thing we can do is end it. Snake. Liquid's down below us. He's stolen the Patriot system, slipped out of their sight, and taken their Ark. Ark? A warship. Unfettered by land, law, country, or network. The only place where they are truly released from the shackles of the Patriots. The place where they can be free. Outer Haven. Outer Haven? Liquid plans to launch the nuke from that ship. Kerää killstreakkiä siellä, että saa muken auki. Snake. Akimbo revolkatettaa sillä menemään. You have been given life so that you may fulfill your purpose. When all of this is over, you'll have no choice but to accept death. We are given life only so that we can atone for our sins. Your life was created for that very purpose. We all must atone for our own sins. We must not pass them on to the next generation. We must not leave them for the future. That is your true fate. One that even you cannot defy. Naomi! What have you done? Vamp and I, we are the same. We're living corpses. Our bodies kept barely alive by nanomachines. Then you... Cancer. I shouldn't even be alive right now. The nanomachines have kept it from progressing. But there's nothing more they can do. With the nanomachines gone, time will unfreeze and begin to flow again. What are you saying? Goodbye. Hell. Don't! Ja Master Millerin parhaat pienotunnarit. My best to Sonny. Naomi, don't do it! Are you crying? For me?
vihjettä chattita. Otako ne it kohtaus for the win? Such beautiful eyes. I'm sorry for everything. Tää Gregson Williamsin soundtrack loistaa tässä kyllä pelissä aivan hulluna. Let's get moving. Otacon! Come on! Pull yourself together! You're coming. Mä toivotan Volume 2, jos te saa tämän, että olisi vähintään se 30 fps tasaisesti tai 60 fps. Olisi kiva nähdä kohta uudelleen ja pelata mielellään. Tää nyt pelihistoriaksi huipuimmista ja kuuleimmista kohdista ehdottomasti. Jos joku kannattaa katsoa, että mikä on siisti kohta, niin tässä on yksi niistä. That's right. We need you. I'm done crying. I don't have any more tears to shed. Mä muistan, että tässä jos kolmiota painot pohjostain silleen, että se Rexin sai vielä huutamaankin, niin kuin MGS1. Mä muistan, että jossakin se oli. Oliko se just tässä Rexin kohdassa? No niin. Hell yeah. The OG, motherfuckers. Metal Gear Rex. Eka kerta kun pelasin tätä peliä tähän kohtaan pääsin, se oli niinku tää hell yeah. Se oli tosi siisti kokea eka kerran. Promise me you'll carry on. Or will. No niin. Nyt tulee pelkkää tykitystä ja kannattaa kyllä ehdottomasti seurata. No niin. Tää on kyllä tosi upeasti animoitu. Ja tässä pystyy Rexin aseetkin vaihtamaan. Kaikki aseet, mitkä on bossitappelussakin on. Näin. Pitääkö vielä koodekilla soittaa, otako niille? Get to the port area at the end of the supply tunnel as fast as you can. Go, Snake, go! Go, Snake, go! Run, Forest, run! Oliko Rosemarylla vielä mitään? I'm sorry things had to happen that way, Snowy. But there'll be time to mourn later. For now, you have to get out of there as fast as you can. Go. Noniin. Tossa kun panee kolmita pohjaa, niin se huutaa sen liquid. No niin, lyönpä. Tää tulee hito hieno. Miiliin lyömään kaikki mitä bossitappeluliikkeet on MGS1.
No niin. Meillä vähän HP vähissä. Niin tässä voi vielä laittaa päälle iPodikin, jos haluaa. Mutta on liikaa mä en tuu tätä kiertoreittaa. Tulee tossa tontinoja ruuhkapojat. Vähän liikaa jäi alkuun pelleille. Yps. Näin se ei pitänyt mennä. Vähän liikaa alkupelleilyä, mutta tuossa niin hieno, on pakko näyttää ne animaatit setit, mitä voi tehdä, se on niin hito hieno. No niin. Snake, we have to get out of here. Follow the supply. Stomp those gecko and head straight for the exit. Läpi vaan. Snake, I've made Rex's control manual. Se Rexin manuaalihan oli aika kattava, sekin pystyy tarvittaessa katsomaan. Joo. FE-laaseria, mä en muista, että sille oli se odottaminen oli tietyn aikaa. Täällä on tuosta nurkasta kämpästä sanonut. Ihan oikeesti. Tämä kohtaus 60 fps olisi kyllä niin mukava kokeilla. Ja ennen pitkään sen pääseekin tekemään. Paskat tällaista läpi. Kyllä pelkkää savua. Kauhea pusku vaan. No niin. Hyväkö näkis? Kyllä on Mech Warrior menoa. Vähemmän savua kuin olisi, että näkis vähän, että kun ne räjähtelee ja lentelee palaseksi, mutta siinä on varmaan tekninen syy, kun se on tehnyt sen noin. Tulee toinen legenda. Metal Gear Race back, baby.
Titanien taisto. It's not over yet, Snake. Liquid. Moses! Where our fates were born, and where yours ends, Snake. No niin. Jääpä vielä koodekkisoitut. Mä voisin briefistä vielä katsoa noita, oliko Reillä muitakin niitä erikoisliikkeitä. But I think Liquid's got the advantage when it comes to piloting Metal Gear. After all, he's had Ray in his hands for quite some time now. But not to worry. I was Rex's lead designer, and I'm here to support you. I've installed an emulator of Rex's main CPU and DSP on Gaudi. We'll run it in parallel with Rex's processors to enable distributed processing of control tasks. It'll give us a big boost in throughput, which should make Rex as fast and agile as Ray. Duty. Well, I have no idea what that means, but it sounds good to me. It's okay, Snake. I know you can win this. Thanks, Uppercut. Do me a favor, Snake. Get as close to Ray as you can. Get closer? What the hell for? I created a special control program back when I was designing Rex. I thought it might come in handy here. What kind of program? Rex is armed with powerful self-defense systems, missiles, laser, designed to protect it during solo ops overseas. But some of us engineers were worried about what would happen if it found itself in a close-range shootout. We got to thinking, why not use Rex's tough shell as a weapon in itself? In other words, why not make it into a street fighter? Hadouken! The program was Street Fighter. and we got fantastic results on a supercomputer simulation. But the project was shelved before we could make our pitch. It didn't fit in with military regulations. But I went ahead and installed the program anyway. You know, secretly. Seriously? I just rechecked the program on Gaudi's simulator, and as far as I can tell, it should still work fine. Okay, just tell me how to use it. The program is still in alpha, so it's low on flexibility, and only gives results in specific cases. I'll give you a signal when the conditions are right to activate it. When you see the signal, just press the action button, and Ray won't even know what hit it. All right. But first, you have to get close to Ray. Let's do it. All right. That's what I like to hear. Come on, Snake. You can't let Liquid beat you. Onko vielä otako niillä mitään heittoa? Come on, Snake. Ei. No Rosemary. So Liquid finally shows his face. It's the moment of truth, Snake. The man you've pursued all this time is standing right in front of you. I know it's tough to keep a cool head, but stay focused and watch his movements closely. It's up to you, Snake. Eyes on the prize. Onko Rosemarylla vielä lisää tähän heittoon? Come on, Snake. You can win this one. Ei varmaan ton jälkeen. No niin. Katsotaanpa briefistä vielä se Rex Controls täällä. Ei. Special attack. Aha. Gaming mode, press right time, yeah. FE-laserin saattaa olla 5 jopa. Okei. Se riittää mulle. Tääpä se tulee se Liquid, kun kokeillaanpa kolmiopohjaa, kun se oli. Noin. Sopivasti.
Kaikki menee paskaksi täällä vaan. No niin, Ray. Se käkättää vettä apuna. The missile launcher is empty. Wait for it to reload. No näin. Tuossa F-laser vetää. Ykköstaso. Kolmonen. Noniin. Vitostaso. Nyt vaan pitäis osua. Okei. Ei mennyt ihan nappiin. Noin. Pitäpä ohiksi tällä latauksessa. No näin. Tulepa Ray tänne. No näin. Sitten ohjusläjä. Vielä vähän. Noin. Titanien taisteli siinä vähän aikaa. Niin oliks tää Metal Gear Solid vai Armored Core? Joo, From Set Software teki Armored Corea vähän tähän. Tehdään taputaminen. Brother! Snake! Fox. Freeze frame. Think again. Joink. On selvästi joku huumorimies tässä pelissä. Look red. Kun on kinkkaamista. Se on niin meemi meno. Pikkujäyniä tykkää tehdä oselluttiina.
weapon, I will destroy JD. Then everything ends and everything begins. But as for you, brother, you'll stay here. Snake. Tai jos Helotti voisi laittaa, että owned. LZZZ 1-0. Raiden feilaa siellä taustalla sillä aikaa. Sonny, forgive me. Yo. Raiden käyttää huijauskoodeja. Klassinen MGS1-referenssi, kun Grey Foxi pitää sitä Metal Gear Raid jalkaa. Ei Metal Gear Raid, kun Metal Gear Rex, anteeksi. Do you remember the day we met? Yeah, it was in front of Federal Hall. There were all these around you. They were asking me which building it was that King Kong was climbing in the movie. I said it was probably the Chrysler building. And then you showed up and started mouthing off. You were like, no, it's the Empire State. I said the Chrysler building was in Godzilla. Started arguing, and I forgot all about the tourists. The next thing we knew, the tourists had gone away. And a week later, I found you again by coincidence out in the base corridor. An amazing coincidence. That night, we went up to the top of the Empire State Building. It was so beautiful. I didn't care anymore who was right. And that was our first date. We watched King Kong in your apartment a bunch of times that night. Oliko se Peter Jacksonin versio vai se alkuperäinen mustavalkoinen? Siitä tuli kauhean riita sitten. Ja sitten erosi sen takia Raiden ja Rose. In China they say eat missile ocelot. Worthless fossil.
Get to the chopper! No niin. Continuous 4 kappaletta tuli jo tässä. Se oli tässä setissä, kun gekot kaateli meikäläistä eniten ja sitten mä ite pelleili. Niin siinä sattui ja tapahtui kyllä. Save the game, kyllä vain. Sitten seuraava läpipelukerta tai tälleen, niin pitää tehdä semmonen, että tekee kaikkea läppäjuttuja ja muitakin hauskoja temppuja. Pikalle tässättiin. Ja niin sekä Raiden että Snake kuolivat ja Liquid voitti. The end. Näinhän se meni. Raiden ja Snake kuoli ja kissat nuoli. Miau-pilkku voitti. Ja Ocelotin syliin loikki. Vittietön rimmasiivi. Ja mä sanoin niin aikaisemmin tässä striimissä siitä Drepinistä. Drepinin nimi. Kun sä järjestät ne kirjaimet mielessä uusiksi, niin sitten tulee, että inbred. Vieläkin. Se on niin pöliä vitsi. Oh my god, se on tyhmä vitsi. No niin. Mä voin ite ohjata tätä, mitä taustalla tapahtuu. Näin. Kiusataan tätä mailingia. Noin. Tuo aika läppä. Oliko tässä, että pystyt muistaakseni kääntäänkin sitä halutessaan? En muista ihan tarkalleen. Niinko laittaa chattiin tää oh no. Hideo Kojima-kamera taas. Mistäkseni tässä ei voi lähteä pomppimaan Markkoa? Kolmosella. Kameraa voi kuitenkin vaihtaa näin. Korjataan tausta. Mä liikutan totilla vähän. Noin. Once Haven stops moving, it'll take us an hour to close the gap. After that, the Missouri needs to strike before Haven's launch preparations are complete. This ship was stripped of most of its equipment, and she's got no electronic warfare capabilities of any kind. Ja siellä oli Jakipa yksikin. We'll have to rely on our own eyes to track the enemy. From the looks of it, Haven is going to use a railgun mounted on the bridge to destroy JD. Eikö se ollut Act 5, missä oli se tunnin mittainen välivideo? Että pitää sitten varata eväät tyyliin tähän viereen. It wouldn't do any good. As long as Liquid has control of the system, physically destroying GW would still leave supreme authority in his hands. Se on niinku mini-leffa melkein se Act 5. Yes, Dr. Emmerich is right. That's why we need to destroy GW from the inside, before attacking Haven itself. Liquid's very own Death Star. Star Wars vitsi ja Snakeilta. All right, everybody. Here's the plan. We know Haven will have to surface in order to fire the railgun. When it does, the Missouri will see it. We'll make a quick approach and deliver a strike team. Our goal is twofold. Prevent that nuke from Snake vettää siellä ilokaasua vaan. Siellä happea on nähnytkään siellä ilokaasua vaan täynnä. Sitten hikottelee ja nauraa sillä taustalla. Jakiba yksi. We'll launch the strike team from catapults at the exact moment Haven's armored cover opens. They'll then penetrate GW's physical server room and infect it with a worm cluster. But what if they shut down GW before we get in there?
Liquid is already entrenched within the Patriots' network. He needs to stay there. Destroying JD won't serve him any purpose. They can't afford to have GW shut down. And let's not forget, Liquid... Joo, niin kuin laittaa tässä Snakeilla tankissa pakasavua. Joo, second hand smoking, eikö se näin mene? Tehnyt sinne, kato, semmoisen oman varaston. Did you say microwaves? Tai eikö se on täynnä hei Niko, se on nanomachines. Se on pistetty tankki täyteen. Mikroaalto-uudi ja videonauhuri. Siellä on Mr. Micron huone siellä. Sinne ei pääse kukaan tahansa, se on Death Wish, jos sinne yrittää. Vain Snake pystyy menemään sinne. Ja tässä tapauksessa ei se J1, mutta se tämä Solid Snake. Jokin laittaa chattiin nanomachine, son. Naomi helped with the preparations to stop Haven's launch. Naomi? All of our internal data on Haven came from her. The reason she got on the Nomad with us in the first place was to get close to me. But she ended up turning to Sunny instead. What do you mean? She left her plan in Sunny's hands. This entire operation is based on the data she left us. Whose side was she on, anyway? We'll never know exactly what her true intentions were. But one thing's for sure. She was determined to stop Liquid. Promise me you'll carry on. Will. Come on, guys. Somebody say something positive. Anything. Attention! Listen up. A wise man once wrote, "The tongues of dying men enforce attention like deep harmony." I didn't save the game, mailing. Kaanoni rikottu. Ei voi sanoa. En pannut tallenna peliä. Any other questions? Yes, Snake? Anybody got a smoke? Ja mittari alas. So this program, you're saying Sunny wrote it? Actually, only about a third of it is her work. Naomi was working on a program to destroy GW, but she couldn't quite finish it, so she handed it over to Sunny. Sunny went fishing in my library to see if there was any source code she could use to complete it. Eventually, she found some. It was Emma's worm cluster. She took my sister's code and worked it into Naomi's program. Vau! Siinä näkyy, näettekö heijastumaan muuten Naomi näkyy siinä hetken aikaa Otakonin silmälaseissa. Mä en muistanut tuota kohtaa yhtään. Näkyy molemmissa heijastuksissa se Naomin naama. Mukava pieni detaili, mitä en oo hoksannut ennen kyllä. Olisin kyllä muistanut ton hyvin muuten.
Sonny's worm destroys the AI's intellect by triggering apoptosis in the cells. Once uploaded into GW, it should do some real damage. Snake, you ever think about quitting? Why? It's not like I've got my health to worry about. Niin. You trying to kill yourself? Oh, Snakein näkymä on kyllä tosi heikko. So, you're dead set on going to Haven yourself. Tosi heikossa jamassa jo tässä vaiheessa. Why don't we get somebody else to go? There's no need for you to do it. I still have things left to do. Besides smoke. Otacon, why don't you jump off the ship with me? I don't think so. I've still got things to do myself. And I don't even smoke. No niin, save the game. Tuliko siinä mitään varoitusta tai settiä, niin kun se alkaa se tunnimittainen setti? Että tietää sitten varautua tuota, että tarvittaessa, että jos pitää käydä niin hakea evästä ja popcornit ja käydä vessassa ja you know. Siinä on aika monen setti sitten ja vyyhti käydä läpi. Ja ehkä hyvä katsojillekin varoittaa siinä vaiheessa vähän se. Act 5, Old Son. Eikö? Nanomachines, son. Siinä hyvä uusi episodi, 6 tulee. En muista ihan tarkalleen, että missä kohtaa se alkoi se tunnimittainen tykitys, mutta siinä pitää oikeesti niinkö, mä vaikka pistää pelille paussia ja katsojat saatte oikeesti varautua siihen sitten. Se on nimittäin aikamoinen setti käydä läpi. Vessel at 300 meters and still rising. And the engines? No problems to report. Prepare to go full speed ahead and get the strike team ready for immediate launch. Aye, aye, Captain. How long until it surfaces? About 20 minutes. Right on schedule. When she surfaces and opens up her armor, we'll move in as planned. Aye, Captain. Captain? Yes? This is my first real engagement. I see. Your point? At first, getting assigned to this ship was a big letdown for me. But the inaction was kind of a relief, too. Captain, I'm scared. It's okay. I'm scared, too. This is also my first time. But I'm not going to let it get to me. Because I'm more scared of what will In happen China if I they run say away. you can also retry and continue after game over, Snake. This ship is going back to Hawaii in one piece. That, I promise. Right. Thank you. In China they say they will get Metal Gear Solid 5 in the future, Snake. I need scissors 63! Eikö? 61! Laivassa oli 63. Siitä se oli, kato se Campbellin se I need scissors 61! No niin. Kävele hitaasti, osta nopeasti.
Dressman, Solid Snake, Metal Gear. Right. How is he? He'll live, but he's in no shape to fight. Best to let him rest. Right. Without the system to protect them, everybody's losing their nerve. They say SOP's after effects are so bad that a lot of soldiers are deserting. The only people I have left to rely on are Marilyn, him. Kind of an unknown quantity, isn't he? Jakipa yksi vauhdissa. Oh no, inbred. What are you doing here? Pani alkaa soimaan. Then issued them new naked weapons, including that catapult you're gonna be riding. Business has been slow ever since Liquid got his hands on the system. His extra orders stopped coming in. Now that all the weapons all over the world are locked, the only ones still looking to fight would be you and yours. They tell me it's not economical to replace all that useless equipment on the battlefield with my stuff. So I made an extra special trip out here, just for you. Driven, do you even have the slightest idea what's going on here? Of course I do. Tuo MGS2 referenssi. See, when it comes down to it, the world's like this soda here. Once the bubbles are gone, I ain't got no use for it. It's worth nothing. Mikä Rapini käytikään väliintystä ilmisestä vaan. I'm on the side of whoever needs me the most. You dig? If you need anything, just say the word. I'm setting up shop here for a spell. Makea temppu. Enjoy it. Siinä onkin miettiminen. Be your last. It is. I'm all out. All right. Tupruttava pina. Kun on trade. Looks like that last smoke will have to wait after all. Later. Hey, here. Oh, thanks. Siinä on Snake. Olisiko ollut MGS5 päähenkilö tuo apina? Miettikää vähän. Siinä Big Bossissa itse kuuluu se taustalla se I'm nuclear. Snake, can you hear me? Se oli niin huippu. Liquid's warship, Outer Haven, is a modified version of an Arsenal gear model stolen from the Patriots. Inside, it's crawling with Irving and other unmanned weapons. According to Naomi's data, Haven is crewed by a battalion of enhanced soldiers, each called from the best the PMCs have to offer. If Liquid succeeds in destroying JD and gaining control of the Patriot system, he'll make Haven his flagship, and his PMCs will spread like wildfire across the globe. And then, mankind's armed subjugation will begin. Captain, Haven sighted. Prepare to fire, main gun.
Listen closely. This is our last chance to stop Liquid from enslaving the planet. Meryl, can you hear me? It's time. Time to do your duty. And play your Call of Duty. Remember, no matter what happens, I'll be with you till the very end. You are my pride and joy. Railgun is exposed. There it is. A naked nuke. Let's finish it, Snake. Let this be our last battle. If we're responsible for Liquid's sins, then the onus is ours to bear. Onneksi O-kirjan vaan. Right. Eikä aakkosista ensimmäinen. Enemy moving to intercept. Maintain full speed. Failure will spell doom for the human race. You've got to stop them from using that railgun. Then annihilate GW. Ohjaa varsin se ihan hullu perrrrs. Target hit. Light damage. The enemy is returning fire. All hands prepare for impact. Brace yourselves. Ois pinaa meillä plats vaan. Joo, kiva. Outer Haven. S1, S2 ja B1. Snake, Where are you? sorry. It's my ankle. Can you walk? I think so.
you okay? Hurt the hell of a lot more without SOP. Makes you feel alive, doesn't it? What about Akiba? He fell into the ocean. Snake, I'll catch up soon. You go ahead. Sorry to keep you waiting. No niin, Frog-pilkut taas vauhdissa. Tai Krog-pilkut. Snake, can you hear me? GW is toward the ship's stern. Hurry! No niin. The war slump means 3 deals at Drevin shop. Everything's half off. Olisiko jotakin mitä ostetaan Drevinin liikkeeltä? Snake, the catapult malfunctioned when it launched. Varmaan joitakin. She landed some distance away from you. And Akiba ended up in the drink. There's no time to rendezvous with them. You'll each have to make your own way to the server room. I'll be following you with the Mark III. I can't be there to watch your back in person, but I'm with you all the way. Good luck, Snake. Mm-hmm. Liquid has dispatched armor-enhanced troops from his personal army to that area. You do not want to get surrounded by them. Make sure they don't see you, or if you do engage, try and take them out one at a time. Sä tehtiin sammakon kuvaa, totta kai. How's it going over there, Otacon? The troops above decks are having a shootout with the enemy over on your end. It's a total war zone. You're gonna be okay. For now, at least. The Missouri's protected by some pretty thick armor. Good. Sounds like everything's under control. Don't count on it lasting. If things get bad, abandon ship. Got it? Yeah, I know. Same goes for you too, Snake. Don't end up like Admiral Nelson. Don't worry. Admiral I'm not Nelson. ready to hang it up yet. Not until I finish the mission. Onko se Moby Dickin viittaus? Vähänkin muuhun. The entrance to the interior of Admiral Haven is Nelson. the stern of the ship. Head toward the stern. The entrance to the interior of Haven is towards the stern of the ship. Head Joo, no sitten Rosemary. This is it. You finally reached Liquid's home base. I'm here to support you just like always. Ja Rosemary sanoo, muista se psych-mittari. Muista se psych. Snake, are you alright? You tell me. No problems with your sight gauge, I see. Yep. Cool. But you're deep behind enemy lines. There's no telling when danger might strike next. Stay alert. And No niin. Pitäisikö Pepinin kauppa katsoa vielä? Tietenkin kudit mulle tätä aika hyvin jo täynnä. Emotion Mag. Beauty and Beast. No, aika hauska. Kun noilla ampuu. Mä tällä läpi kerralla tein niin. Miten mulla ei näy vieläkään niitä... Mä olisin voinut vannoa, että ne... Chaff Grenadekin olisi tänne tullut. Mä muistan vaan väärän. Mä unlockasin ne siitä mapiltakin silloin. Good job, Snake. You made it on board. Welcome to Haven. Otetaanpas vielä äänenpaimennettu tränkan. Tänne pistetään operaattorin tuohon. Hyvin menee Frogella. No. Lähempänä.
Lähempänä kuin luuleeko. Tulepa moikkaa. Hei! Tuleeko toinenkin moikkaa? No ei sitten. Hei! Täältä voi vettää nyt. Maailman parhaat eliittityypit vetää vaan niinku yhdellä tällä tavalla. Five seven kyllä. No, vähän pointsia kerätä. Okei, random flashy. Okei, tekoida. Ja halutaan tulla vai? Pitäisikö ylhäällä käydä? Noin. Tulee Metal Meme Solid, kun alert modilla vettä. Noniin. Oho, miten tuo oli noin lähellä ja se ei tehnyt mitään? Näittekö? Se oli niinku ihan sylissä. Wow. Erikoinen juttu. Ja Randygranu. Grenade. Noniin. Kyllä tällä riittää. Gekkoja. Kiva. Kiva, kiva. Ettei mennä lähteä mihinkään vai? No, tehdään meemijuus sitten. Snake, use that watertight door to get in. No, joo. Metal Meme Solid. No nyt vasta alkaa alertti menemään poispäin. Pitkä aika oli löytää paikka, että ei Dationi lähtee vetään. Ei tullut, mutta eteenpäin pääsee. Wow, Gekko taisi tappaa jonkun niistä frogeista. Kuului kauhean huutoääni tuolta. Mitä ihmettä, Gekko? Oh wow, tuo kämppi. Hetkinen, joks... Eikö kämppii tuossa ovella, joo. Tuo frogi tuolla. Okei.
Mitä sä, Rogi, teet? Katteli ihan muualle. Noniin. Pääsiköhän jos kokeillaan? Oh fuck. Niinkin lähellä. Joo. Nyt Kiekko halus sunkaan jäädä moikkaa. Parempi on taukkatama vaan muuttuu. Otaako tästä tilanteesta? According to Naomi, the only way to board Haven is through that watertight door. It looks like the type of watertight door that's unsealed by rotating the handle. Open it and get in. According to Naomi. Are you doing all right, Snake? Hanging in there. I see you've got plenty of psych left. Great, thanks. But there's no telling when you might encounter... Joo. Pidetään. MGS2-referenssiä vähän. No niin. Kiva framerate. Pyörii vähän nopeammin tuossa äsken. Tässä eivät koodikilaiset soittaa. The corridor leading to TW is defended by direct energy weapons that emit certain types of microwaves. If that frequency, the waves start to evaporate. Sounds like a perfect job for me. The server room is still a ways off. Keep moving. And be sure to keep an eye on your radar so you know which way to go. Tätä tutkaa. The server room... Hi, it's Rose. What's my status? It looks like you're psychic. Okei, kaikki kondiksessa. XCOMi tulee mieleen tästä. Siinähän samanlainen tämmönen hologrammikartta. Welcome back, Commander. Snake alkaa pelaa XCOMia. Meryl. Oselotti kuuluu Alienin joukkueeseen. Command Center. You've got to protect Meryl. Don't let the enemy get to her. The only way forward is to get rid of them. Snake, you know what to do. The only way... Entä Rosemary?
Snake, you're the only one who can protect Meryl. You've got to do something before they get their hands on her. Snake, Okei, ei mitään uutta. Laittaa flashyillä. No. Tuosta vähän täytettiin. Sarjatuliassa on niin erilainen kohta. Mitäs nukuttaa Mereli? Oh wow, se pystyy nukuttaa. Otetaan tuota reaktiota tosta. Se olisikin hauska, jos ne sanoisikin, että hei nyt Mereli ei ikinä herran. Missä? Elektrisen tuli tota... What? Siis... Mä oon nyt sokea jotenkin. Onko siellä nuo näkymättömyyshommat päällä? Ei oo. Mistä se voi tulittaa? What? Ai niin, tuo on ylhäällä. No jotenkin. Tää on tosi muuta. XCOM huonetaistelu. Noin. Okay. Hello. Kyllä tekee villihyppyä. No. Oliko siinä kaikki? Ei. Noin. Vähän varu sitä kerätä. No. Boing. Tekoäly vaan jää kattojen niinkö? No. Miten mä muistan, että tässä pelissä olisi ollut parempikin tekoäly näissä kohdissa? Vai onko se vaan vaikeustasosta nyt enemmän riippuva? Sekin voi olla toki. Mutta tuntuu, että tekoäly on huomattavasti tyhmemmin oloinen. Snake. Nyt tulee klassinen. Guess who's back? Back again. Mantis back. Tell your friends. Snake. Run. Bossi tappelu. MGS1 referenssi.
Jaakkipa yksin. Meryl! Niko laittaa, että se on vaan taas, että oli totuttu liian hyvää uusien pelien kanssa. Sekin varmaan. Ja varmaan paljon PS3 tehoista mennyt pelkkään graafiseen suorittamiseen. Mä veikkaan, että Peliluola varaa. It has been a long time, Snake. Psycho Mantis. Siinä se näkyy, Psycho Mantis. That was another me. Can you hear the screams? They cry for battle. Let me hear you scream! Howl! Roar! From the very depths of your soul! What's this? I see. No niin, tässä onkin useampi henkilö. Eikö tässäkin toiminut se ohjelmin porttivaihto? Mä muistelen. Screaming Mantis is a puppeteer. She manipulates others into doing the fighting for her. You got that no nanomachine, son. You get hit by that creepy ghost thing. Be careful you don't get jerked around too, okay? That beast is the only thing standing between you and the Mä en muista, että ohjaimen vaihto oli... Mä muistan, että tässä oli 4 porttia, että oliko se, että pystyy 2 vai 4 heittämään tai johonkin. Eri jutuissa oli eri jutut. The fight on Shadow Moses? That's right. Back then we defeated him by using multiple controller ports to counteract his mind-reading powers. Snake, try using the same tactic again. Plug the controller into controller port 2. It's not gonna work, Roy. Huh? Do you see any controller ports here? Deceiving Mantis is going to take more than simply pushing the PS button to switch controller numbers. But then that means It's impossible. Sorry. Oliko tässä, että se pystyi 2 porttiin tai 4 laittaa, niin siinä oli kyttä. so much for the controller. But that beast has another weak spot. Do you remember what it is? Weak spot? You mean the bust model on Mantis's true face? The one with all the leather bands wrapped around it? That's the one. Mantis always hated seeing his birth face. Attack that bust and break off the leather seal. Colonel, I can't do that. Sure you can. Seeing his true face is sure to break Mantis's concentration. There's no bust. Siinä MGS1 bossitappelussa pystyy sen patsakin muistaakseni ampuu. Otako ne vastakkain? Snake, remember how Psycho Mantis controlled Meryl using telepathy? Well, I'm thinking this thing does it by manipulating the nanomachines inside a target's body, forcing them to secrete opioids and sending them into hypoesthesia. In other words, she puts them into a sleepwalking state and controls their muscle systems directly. What is that ghost-looking thing, anyway? My guess? A hologram, meant to intimidate you. Joo, tätä mitä meininkiä, kyllä. Something like that suddenly pop up in front of you is enough to make anybody jump. Like how special forces dress all in black when they go on a raid. The control signals for the nanomachines must be embedded in the laser used to create the hologram. That's probably why Mantis can't control you unless you touch it. But she's controlling dead guys, too. What about that? Same concept. Didn't you ever do that experiment in high school where you attach electrodes to a dead frog's leg to make it twitch? The nanomachines are capable of storing an electric charge. It's entirely possible that Mantis is using that electricity to make muscles contract. If
If she really is controlling people through their nanomachines, you know a way to counter that, right? Give it a try. That beast is the only thing. Otaako niillä mitään muuta heittoa? Snake, you have a way to suppress nanomachine activity, don't you? So go ahead and give it a shot. The women of the B&B Corps. One laughed, one raged, and one cried. And now the final beast who won't stop screaming. That wailing may be the product of some unendurable fear that's gnawing away inside of her. I can't even imagine what kind of trauma would cause a person to scream like that. Snake, don't forget to keep tabs on your psych level. If it starts to dip, try to get it back up as soon as possible. Onko muuta? Snake, don't forget. Okei, otaako? That beast is. Okei, ei muuta kuin mennä. Mä muistin, että tässäkin pystyy sitä ohjainporttia vaihtamaan ja siitäkin oli joku reaktio. Otapa mä kokeilen. Hetki vain. Vasitella kokeilen. Oliko se 2, 3? Joku siinä oli, että siinä oli joku juttu tuli, että sitten teki. Mä nyt pistin 2 portille. Ei voi tehdä mitään. Mulla on semmonen kutina, että tän oikeesti pystyi tekemään, että siinä oli joku juttu. Okei. 3 portillakaan ei oo. Eikä 4. Muista väärin. Mä muistelin, että joku temppu tässäkin oli. Että vai oliko, jos oli useampi ohjaaja, että sitä pystytäänkin hyödyntämään. Okei. Kokeillaanpa Hideo 2. Blackout. Okei, tähdet tässä heiluu. Katsotaanpas, mun pitää laittaa se piikki todennäköisesti. Kiva. No niin. Mantis. Joo, pääs halailemaan, niinkö? No niin. Nukutetaan. No. Nyt se on rintamalla. No niin. Äkkiä se on run. Nyt se Meryl muutti kokonaan. Mä muistan, että Mereli pitää tolla. Ja mä en muista tarkalleen, että se kummalle. Eli se reaktio nyt. Mä en vielä saanut yhtään sen damagea tehtyä nimittäin. Ei oo tämä.
Op. Tämmönen langat muistaakseni olisi tarpeeksi. Tykkää leikitellä vai? Joo. Tämmöstä yhtäkäs paljonkaan tästä. Vaan käyttää tätä suojana. Merkit vähän lentelee sinne. Mä muistelin sitä tarpeeksi paljon ampunuita. Muistanko oikein? Okei. Take that, loukilla mennään vähän. Noniin, äkkiä. Up. Mantis doll. The puppet held by a screaming mantis in her right hand exudes a sinister aura that ensnares the very will of the living. Ready with L1 released goes with R1. After scoring directly, shake the controller while holding L1 to manipulate targets. Noniin. Vau, metrin päästä kotiin. Vetää no-scope, minä ollut tuo nukkiossa onhan. Noniin. Mihin se lähti? Saiko se? Mihin hitossa se nukke lähti? Mä oisin nähnyt. Nyt se saisi tuonne. No niin. No scopeilla. Nytte. Sorrow doll. No niin. Sulla ei niitä dolleja. Niitä pystyy itse käyttämään. En muista, että Sorrow... Oliko se Sorrowlla juurikin, että... Vai Manti? Kumpihan se oli, että se teki toista vahinkotyyppiä? Oliko se... Tää liiähkö totas. Sorrow on se, jos haluaa tehdä non-liitolle. No niin. Voodoo meno. This weapon.
To manipulate targets. Katsotaanpa. Okei, vieläkään ei mene. Miten mä muistelen? I've got an idea. What if you use those puppets to turn the tables on the beast? Control her instead. Use the puppets. It's worth a try at least. First, select one in the item window. Then press the attack button to shoot out a ghost, just like a weapon. Joo. If the ghost hits its target, it's showtime. Got all that, Snake? Go on, take her for a spin. Vai oliko sillä järjestyksellä enemmän väliä sitten? When the beast's victims take damage or get knocked out, it looks like they're temporarily freed from its control. Huh. Maybe because the shock of the attack creates a disturbance in the nanomachine interface. But then, knocking them out wouldn't... or would it? Well, anyway, whatever the reason, it's something that can work to your advantage. Don't hesitate to use it. Just don't get carried away and kill them. Sorotehos vaan kuolee siihen. If you can knock them out or put them to sleep, all the better. Ja elävin toinen. When you get control of the beast body, jerk it around. That'll really do some damage. Make her dance, Snake. When you get control of the beast. Okay. The Rosemary. Snake, don't forget to keep taking off. No. Tapet toinen. Weapon. Mantis doll. No niin. Tällaista voi heilutella. Se molemmat tippuu mittarit. Eikö mukaan Sorolla pystynyt vettämään? Nähtävästi Sorolla ei. Tässä ei vissi ole muuta non-lethal takedown niinku heiluttaminen. Tälleen. Ei sillä ainakaan mennyt tuota HP, muuta kuin tuo stamina. Tai se psych-mittari. Teki Super Mario hyppy. Ja epäonnistui siinä pahasti.
Tarvitset puronaa. Purona kepsi auttaa. Sorry. Have mercy. Let me out of here. I can't breathe. Mä en oo vieläkään tehnyt sitä musiikkivoittohommaa tai vastaavaa, mutta mä en nyt tässä playthroughssa mä en tee sitä. Se on niin läppääkö sen tekee. Get out of my body. Forgive me. Set me free! Aika lähellä. Kokeillaanpa soitella vielä korkista. Watch out, Snake! Don't let her cling to you! Keep your distance! Watch out, Snake! Okay, Rosemary. Such agony in those screams. You may be tempted to try and save her, but don't let sympathy get the better of you. Remember the other Snake. She wants to kill you. Don't let her get too close. Such agony in those screams. No niin. Boom. Siinä. Ja sleepy. Bossit menee pikkukakkosen jälkeen nukkumaan. Surprise! Guess who's back? Again. Psycho Mantis. Hell yeah. You don't seem to believe your own eyes. Very well. I will show you the power of the world's greatest mind reader and psychokinesis. I'll start by reading your personality. Rather, your past. That's right. This is no trick. Tää on kyllä niin mukava MGS1-referenssi. What? Where is your data? Where is it saved? Memory card. Your skills have improved, or rather, Ei oo PS1 enää. how about this then? Noniin. Witness my psychokinesis. Put your control. Okei, mä pistän ohjaimen maahan. Put it down as flat as you can. Joo. Tää on nyt maassa. That's good. Now, Katsotaanpa onnistuuko vielä Mantis. by the power of my will alone. Okei, käärtää vasemmalle. Käärtää oikealle. Ja menee eteenpäin rankasti. Vau, aika hyvin tehoa. Se toimii.
The Renovian is back! Se on niin cool. Tässä muuten jos sä pelaat Six-Axis ohjaimilla ilman DualSensea, niin se ei tee mitään ja se ei sano tuota. Siellä näkyy Sorrow. Tää on niin cool. En tiedä, löytyisiköhän mulla mistään ihan original Six-Axis ohjainta. Ja muistaakseni, jos otti tärinä poiskin tosta, niin sekin saattoi riittää. Mä en muista ihan tarkalleen. Mutta siinä muuttuu vähän mitä se sanoo. Se on kyllä huippu se. What? No memory card. Hunted by enemy death squads, she was separated from her family. She barely managed to escape with her life. Ended up in the basement of this one building. It was full of corpses that had been dumped there. Almost all of them had been tortured to death. She was petrified with fear. And then, she heard the sound of heavy boots on the floor above her, followed by shrieking screams. The kind that would make every hair on your body stand straight up. She had stumbled across a makeshift torture chamber. Somebody and she was trapped. It was dark, it was dank, and it was full of dank a memes. Stench. She couldn't sleep with the screams of torture victims all around her. All she could do was sit curled up in one corner of the room, trembling. A week passed, then 10 days. She managed to keep hydrated by drinking the filthy water pooled up on the floor, but there was no food. Being trapped in that kind of place, half crazy from hunger, did a serious... Sen verran muuten piti sanoa, että siinä Metal Gear Solid Collectionissa, siinä Metal Gear Solid 1, kun siinä on se Safe Data Management, niin sä pystyt laittamaan muita Konamin pelitallennuksia siihen muistikortille, niin se muuttuu se dialogi ja setti, mitä Psycho Mantis sanoo siinä läpipelun aikana. Niin pitää ehdottomasti kokeilla. Sillä on nyt paljon semmoisiakin Konamin pelidatoja, mitä mulla ei itsellä tai kaverillakaan niin koskaan ollut. Että olisi kiva kuulla, mitä Psycho Mantisista sanoo MGS1. Se on kyllä tosi hyvä lisäys. Ja sitten tulee se kohta se I can read your mind. Niin siinä pystyy laittamaan se klassiseen sen You like Castlevania, don't you? Siinä voitte näitä dataa laittaa siihen. Siellä oli muistaakseni Suikodenkin oli, ja mitähän muita pelejä niitä oli. Niitä oli joku melkein yli 10 peliä tai jotain. Ja Mantis kattelee läpi ja reagoi. Anyway, she survived several weeks down in that hellhole and finally got back to the surface. But the screams in her head didn't subside. They would always be with her. Only this time, they weren't real. The inner earplugs didn't work anymore. The Black Mantis had disappeared. There was no place left to escape. Which is why she was always screaming, to drown out the ones in her own head. But it's over now. You freed Mantis from that dark nightmare. The last of them beasts. You got it, pal. Well, I'm done playing storyteller for a while. Now get going. GW's waiting. And this time, you get to make up the ending. No niin. Screaming Beauty. Snake. Where's Johnny?
Jaha, sammakot vauhdissa. Viholliset vaan juoksee kohti, ei reagoi. Eikö olisi järkevämpää vaikka juosta ja tulittaa yhtä aikaa, tai paikallaan tulittaa, kun jos vaan ihan 2 metrin päähän ammuttavaksi. Snake, the corridor ahead is full of microwaves. Yeah. No way I'm getting through there uncooked. I'm sorry you got dragged into this. This time, I've got your back. We'll meet again on the other side. Go! Hurry! Okei, nyt tulee sitten julma kohta. The coast is clear. Quick, use this chance to head toward GW. Run, Snake! You've got to get to the server room while Meryl is still holding out. Go! Our prayers are with you. Run, Snake! Run, Snake, run. Go! Onko Rosemarylla vielä heittää? Go, Snake. You're almost there. Just a little farther. Your psych is doing great right now. Keep going. Your psych is doing great right now. Keep going. Tähän kohtaan. Täällä muistaakseni saattaa olla kerättävää, vai oli? Tässä ei ollut vielä. Ei ollut enää tässä. Tongues of dying men enforce attention like deep ponds where words are spent. They are seldom spent. Why don't we get somebody else? It's our duty. Finish it. I've got nothing to lose. You were the lightning in that rain. You can still shine through the darkness. Go! Hurry! Kyllä loppujuoksu. On the other side. Time to do your duty. Failure will spell doom for the human race. Go! No niin. Rokit ei käytä granuja tai mitään. Tulevat vaan niinku 2 metrin päähän ammuttavaksi. Come on, Snake. I can't hold out much longer. Damn it! I can't protect anyone. I can't. No niin, tulee KD-ratio 3 oleva sniper. Minäpä pelasti. Minä oon se kaikki. Meryl! Johnny! Johnny, you're all right. Here. You trying to make up for being late? Meryl. I'll never leave you alone again.
Ja frogit ei vieläkään tulita, ne vaan kävelee niinku 2 metrin päähän ammuttavaksi. Ne on vähän niinku bottipelaajat. Probably use people's nanomachines to manipulate their behavior. No nanomachines, no control. But don't you? No, I don't have any nanomachines in me. What? Every time we had mandatory shots, I ducked out. Don't tell me you knew this was gonna happen. Oh god, tuli mieleen, että onko tämä joku tämmönen, mikä tää oli? Ei koronarokote vastainen juttu. Huono vitsi mä tiedän. Minä vältin rokotteen ja siksi minä nyt ounaan tässä lopussa. Mikä riittää, että tätä randomia ei voi koskaan luottaa. Ei voi luottaa, ei. I never knew all those horrible things I said. Forget it. All those stomach aches? Was that because the nanomachines weren't there to suppress them? Yeah. But if you're afraid of shots, why'd you join my team? Hyvä selitys kaikille Ripudolanille ja paskomiselle. To protect you. Johnny? Meryl. I've always loved you. Ever since Shadow Moses. When I first laid eyes Metal Gear Solid 1. Se oli se tyyppi tunnettuna maassa. What do you say? I have to say no. You'd rather stay single? Okay, we don't have to make it official. Pöliä. Well, how about we just move in together then? Nope. John Wick meno. No. I'd just rather do things my way. Johnny. Marry me. I'll say it again. Marry me. Mikä laittaa tämän pilkon heti, kun sä rokonteen? Melkein pistetty nanomasinat koronarokotteen myötä. Pari otteeseen saatu. Joo, mä tiedän huoneen vitsiä, mä tiedän. Hey. And don't even think about cheating on me. I wouldn't dare. Rokit ei tee niinku mitään järkevää. Tulee niinku 3 metrin päähän vaan ammuttavaksi ihan oikeesti. And I want a real wedding. With flowers and a cake. It's been my dream since I was a little girl. Taas 3 metrin päässä rokit ja ottaa vaan luotia. Come on! Tää on niin läppä. I want to be a bride. Take me home, Johnny. Ja frogit ei ammu vieläkään, herranen aika. Herranen aika, tuossa niinku, että 3-4 metrin päässä ne näkee ja ne tietää missä se on ja ne ei ammu. Ei perhana ammu millään. Ne vaan kattoo ja kuuntelee sitä dialogia myös. I know it hurts, Snake, but hang in there. Get through to the other side before you're cooked. I know. Okay. Rosemary kyllä. Your psych is doing great right Doing great, okei. Okay. Ottaa huomioon ajatuksenkin. Take a battle. Juostaa läpi.
Eikö tässäkin ollut juoksutulittaminen yksi nappuloista? Mä muistelin, että olisi ollut niinkö sekin vaihtoehto. No, ei pitää kertaa liikaa pysähtyä. Tää vaan rollaan turhaan. Noniin. Mä en jaksa teitä tulittaa, te ootte niin turhia vihuja. Pelisarjan turhimmat viholliset. Mitä ne vaan teki? Kamppas siinä vähän pistolilla kerran 2 ampui ja sitten päästi Snakein vaan ohi. Wow, aika oli sumeita meillä. Ai, hopeet menee. No! Frogo! Snake! Get up, Snake! No! Snake! Ei teho, ei teho. Veetty liikaa piikkiä. They're not working. Come on! Get up! On your feet, Snake! Ja Frogot ei ammu. Taas 3 metriä ei tuliteta. The king is back. That cool. Run. I am lightning. The rain transformed. Snake sai moraalibuusti. Radin oli niin cool, että oli pakko nostaa mittarit täyteen. Snake, leave this to me. I'll go to the server room. The corridor's full of microwaves. One of us is enough. My body is a machine. I can take it. Your body may be a machine, but your heart is human. You've got a life to go back to. She means nothing to me now. Ryan, look at me. You still have your youth. Don't waste it. You can start over. From here on, this is my fight. We tore the world apart. Made your life a living hell. It's my duty to put an end to all of this. All right. I'll make sure they don't get through. Stay with me, Snake. Hold on until we insert the Frogo vaan virus. kattelee sivussa niinkö.
Olisi sillä toinenkin vielä. Ne edes yritä. Vähän PS2 lopun settiin. Thank you, Snake. Tässä kannattaa kiinnittää huomiota sitten graffoihin. Tässä on tosi hieno kohta sitten, kun Snakeillä päässä vetämään. Ja mun sormet tulee kuolemaan. No niin. Tää on kyllä makea kohta. No niin, get up, get up! Mene Snake, mene! Ei saa antaa periksi! Näpy! Come on, Snake, let's go! No. Come on, Snake! Viimeisenä 3 näpytyksellä mennään. Mene Snake, go! Go! Näpy. Puske, Snake! No, Snake, go!
Ei anneta periksi! No, Snake! Come on, Snake! Do it! Pieni pala taivasta, kun ei tarvitse hakata kolmiota. Jeesus. Solidaakin pasahti. So this is GW. It's like a graveyard in here. Otacon, can you do it? Leave it to me. Patriot Framework. Asshole pallot, no! Ooh. Se on execution. Ja progit antaa vaan ihan vapaasti sen tehdä se rauha tuolla. Jos ne nappaa ja Raidenin nappaava miekkansa. Ja 3 metrin päässä vieläkin frogot, jos on mitään aikaiseksi, ne vaan tuijottaa. Kattokaa nyt, 3 metriä! Rynkyt kädessä, kukaan ei tulita.
satoi siellä. Katsovat liikaa kissavideoita. Tai kuuntelivat Maija Vilkkumaista kissavideota kappaleen, niin se tekee tollaset mielelle. Johnny! Tule meille ja kato mukaan kissavideoita. Ne kuulee se korvassa ja se kuulee. Menee toimintakyvyttömäksi. Siitä lähti Rei. Snake laskee jo eläkevuosia, että perhana, että vieläkin pitää olla töissä. Wait a minute. The worm is still spreading, and it's not stopping at GW. Is it removing the other clones? No. Wait. I don't believe this. Naomi. What is it? JD is being erased. Se oli pistänyt MP4-tiedosto sinne vaan USB-tikkuun. Snake. Hal. It's you, isn't it? I hope you're listening. The virus you uploaded is using GW as a conduit to annihilate the entire AI network. It's set to destroy all 4 AIs, along with JD, the core that tied them all together. I've set this video to play back once they're all gone. Sons of the Patriots was only the beginning. The Patriots were planning to use nanomachines to implement the system over the entire population. I had an obligation to stop it. With a little help from Sunny. She helped me. She believed her talents could help you all put GW to rest. What she created was an anti-AI Fox dye. But this virus's name is Fox Alive. It's the conceptual opposite of the nanomachines that I created all those years ago. We wish to free the captured foxes, to let them run free in the wild. Fox pilkku. Otako niistä loppuista tuota läppäristä akku, jos sopivasti ja odotanut laturin kotiin?
message to be delivered after you died. How? If you're listening. I'm sorry. Sorry I deceived you. It hurt me more than anything else, lying to you like that. I wanted to apologize to you before, but I never got the chance. The MacBook Pro, tuossa näkyy nyt vihdoin. Mä olin vähän epävarma, että oliko se MacBook vai MacBook Pro. And yet, in the end, you helped me feel the joy of living. Niko killattu chattiin. What does the fuck say? Thank you, Hal. Thank you. Hal. Ja Harold Gregson Williamsin soundtrack kyllä loistaa aivan helvetin paljon tässä. Snake, hear me. Our country is an innocent child once more. A new dawn is rising. Now, she can build. Miksi laitat Atakadon Apple-lammas? No, kyllä mä sanoin, että mulla itsellä on ollut iMacia ja Windowsia ja näin. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että Applella on akkutekniikka ja sirutuotantotekniikka paljon parempaa niinkö suhteeseen. Mulla on ollut Android-kännykkää niinkö 6 vuotta vähän päälle. Ja sitten mulla on ollut Applenkin puhelinta sen pikkusen enemmän. Ja nyt tällä hetkellä mä oon taas olla iPhonein puolella. Ja täytyy vaan sanoa, että akku ja sirutekniikka on niillä parempaa, vaikka mä tykkään taas Androidilla sitten sitä tietynlaista vapaudesta, kun moni multitaskata ja pyörittää omiakin softia ja näin, mutta sitten siinä on taas vähän niitä omia ongelmia. Molemmissa ne hyvät ja huonot puolet. No niin, safe game. Ja tietenkin, nythän tuli se Applelta se M3-sirulla varustettu setti, niin niissä on älytön kyllä, se on niin virtapihinen, että se olisi kyllä kiva saada. Niissä on älytön se akkukesto, että kaverilla oli melkein yli 26 vai 28 tuntia putkeen läppäri päällä. Siis ilman, että ladannut sitä. Niin se kertoo jotain, kun Windowsilla saat sen 6-8 tuntia tyyliin ehkä max kovalla käytöllä. Ja se oli käytössä koko ajan. Siinä mielessä se on kyllä aika kova. Ja nyt tulee pelihistorian parasta shittiä ikinä. Rise and shine, Snake. Look, the war is over. Vikrikin laittaa oikein The Boss Fight. Juuri näin. Isolla kirjoitettuna se The Boss Fight. Mä en tule varmaan saamaan sitä erikoisliikettä, minkä Osello tekee sen tällä erää, mutta se on aika hauska se. Mä en ehkä spoilaa sitä tässä vaiheessa, kun mä tiedän, että kaikki pelannut tätä peliä. Mä yritäisin joskus tehdä se. Joka vettää täydellistä sarjaa ja sitten. The organization they created was called the Philosophers. Through 2 world wars, it spread its roots and extended. I'm guess 3. After that, the Philosophers splintered, and factions began to squabble over the fortune they'd amassed. They called it the Philosopher's Legacy, a massive cache of funds that would later provide the foundation for Zero's Patriots. Zero sought to use his riches to achieve world domination. Our father, Big Boss, sought to free himself from that chokehold.
His dream was to create an army of free citizens, one that answered. Sekin vähän ottanut Metal Gear 1 ja 2 kikupat. Siellä ainakin mutta Twin Snakekin muuten tuolla. Ja MGS1 PS1. Joo, Twin Snakes olisi mutta kiva saada myös muillekin konsoleille kuin Gamecubelle. Näin äkkiseltä kun tuli mieleen. Se sentään on helpompi emuloida. No, Gamecube-pelit. Free from sons of the Patriots, the ultimate form of external control imposed on the Patriot soldiers. Ja niin Nikokin jatkaa, Ultimate Showdown. Kyllä. Ja pelisarjan palkitsevin kohta, se on seurannut pelejä MGS 1, 2, 3 niinkö ennen tätä. Niin se on niin palkitseva tää kohta. Oikeesti. Ja sitten miten ne on tehnyt tän kohan, se on niin tosi hieno. Tuplapiiki. No niin. Kun on Yakuza menoa melkein tässä pelin lopussa. No niin. Let's do this. Ja kuinka paljon mä tuun feilaa? Pelin parasta shittiä. Tää on the momentti. No niin, Yakuza menoa. Vieläkö näkyy sitä lohikärmet tatuoinnit? Ohjaan tärisee vaan joka hitistä kunnolla. Au. Jokainen isku tuntuu mun käsissäkin. Nyt piikkilaidaan. No. Nyt lähtee. Fuck yeah. Tää on niin helvetin hyvä kohta. Come on. Ei reilu, kun pandanasta ottaa kiinni.
MGS-tunnari taustalla vaan. Reikäpäät. No niin. MGS1 hiilivittarit. Hell yeah. Nyt lähtee. Tää on niin eeppinen. Holy shit. Let's do this. Noniin. Tää palkitsee pelisarjan faneja ja seuraajia ehdottomasti. Noniin. Noniin. Pam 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 pam. Oliko tässä blokkiin, muistaakseni? Mä en oo varma. Ei muistaakseni. Tiedätkö, tää on sovitettu sitä MGS1 soundtrackista? No niin. Tiedätkö se puskuliikkeessä MGS1? Hitto, nyt teimme yhtään hyvin. Löytiin niinku toisemme. Perse. Noniin. Turpiin. Pidä hyvät flashbackit näkyvillä. No niin. MGS2. Oh. Oh, se veti kovaa. Ai Sander. Ei mene kuulla hyvin. Pitäis mennä sivuuttaa, eikö se kuuluu se take this. Varmaan pari yritystä saa vettääkin. Perse. Uudelleen. Se on se, kun saa sen rytmi. Noniin. Niin kauan mennäänkö tarvii. Taas alusta vaan.
Helvetin pusku. Mulla on ihan ajoitus huono. Sama mikä kävi MG1 lopussa. Likunika veettiin silloin live-streamissa pari kertaa. Jalkapotku saa otettua joskus, niin se on ihan hyvä. Tää on tää tanker-vaihe mulle, ja sitten se toinen siitä sitten aika ilkeä välillä. No. Ajoitus. Peru, se veti se super punch. Yhtä aikaa läsätetään toisiamme vaan. No näin. Come on, Snake. CQC. Alright. MGS3. Noin. Molemmat lähdetään toisen vaan. No niin. No niin. Nyt turpiin. Perkele on siellä. Loppuu jo. No näin. Noin. Ette vielä väistää. CQC. Come on, go. Whoa. Better. Hey. Old Snake. It's not over yet. Nyt on hankalampi.
Mene helvettiin, ohelu. Joo. No niin. Onkohan tämä Johnny Sasaki-referenssi tuo asento? Tuli mieleen tuossa lopussa. Tuo asento prekuulee. On. Minusta se on. MGS1 se asento. People will fight. And through battle, they will know the fullness of life. At last, our Father's will, His out in heaven, is complete. Somewhere out there, I know he's laughing. We are beasts created by man. Unless the light. Ärrottaa sitten, jahas, loppu hämöttää jo. Piakoin, mutta vielä on tehtävää. Se kaikista pahin tehtävä. I am Liquid's doppelganger, and you are his. Just like your father. Se loppu onkin semmonen, että YouTubeen setti tykkää siitä. Not. Ja pitää vielä muistaa, että Snakehän on elävä pommi, niin ainoa keino sen viruksen pysäyttämiseen on vaan, että Snakein henki menee. Pitää siinä lopussa laittaa sitten, ennen kuin mä teen sen erään jutun pelissä, niin chattiin 07. Tai 07. Sitten kun se tulee se kohta. Electricity, food, medicine, communication, transportation. She cut off the Patriots' control while preserving Projekti sillä silittää toisiansa päästä. Mä en muista tuota kohtaa yhtään. It was her way of avenging Olga, her mother.
Or maybe she wanted to shape the future into her own. Mikä kautta se you're pretty good. Se oli se Oselotin liike. MGS3:ssakin. It was just one big defragmentation. Fox alive. The AI is truly a living thing. The Patriots' reign has crumbled away. And still, our civilization, a civilization that has thrived on war since the dawn of time, lives on. I wonder if we did the right thing. Naomi. What did we lose? What did we save? Save the game. Kyllä vain. Tulee pelihistorian vaikein päätös kohta. Missäkö yksi tie ulos? Epilogue, naked sin. Sillä on vieläkin tuo luotikorvassa roikkumassa. Congratulations. Niko laittakin chattiin, että seuraavaksi tunti cutsceneja. Se on melkein, eikö se ole about tunti? Colonel. Vai oliko se enemmän tuo edellinen plus tuo nykyinen? Tai siis tää hetkinen. No niin, Mary läsäyttää hengiltä kämpeli. Tähtää kunnolla. You're going to walk me down the aisle. You're not angry anymore. Oh, I'm still mad. But now, you've got a chance to win me over. You're right. We have plenty of time now. Oliko se just tää epilogissa, missä oli tunnin katse? Minusta se oli se edellinenkin akti, aika pitkä katse, niin oliko se siinä se niin tunnin setti, vai juurikin tässä epilogissa se tunnin setti? Niko jatkaa muuten vielä hyvin, että Häämekossakin asevyö. Kyllä. Reaaliaikainen renderointi peilissä muuten.
Kysymys kuuluukin, että mistä se... mistä nämä hääsetit sai noin leveän punaisen maton? Älytä supermat. And pray they have love everlasting. Now, let's all send this new team on their first mission. Hey, go on. Do it. No! Inbred! I got dripping! Down. And I brought gifts. A shower of flowers, compliments of Drebin. And a little something extra from me. John Woo-leffaksin muuttui, tuli valkoiset polut. Eli se on taskumatti, ja se on vielä ehkä parempi tällä pinnalla. Miten se menee? Aluksi naurattaa ja sitten surraa. Se pätee tässä pelissäkin. Siinä järjestyksessä. Kept you waiting, huh? Sunny, come on. Campbell jotain kun tietää. Täältä kohta tulla se... Tää on niin, vielähän setit jatkuu, mutta sitten kun tulee se tietty kohta, niin mä annan 07 ajan teille chatillekin heittää. Eikä ole tätä Snake tupakalla tietysti. Joo, taitaa olla viimeinen tupakka, mitä voi olla elämässä. Jack, how are you feeling? Peli renderointi taas reaaliaikana. Do you mind if I sit down? Tuo kerros näyttää niinku, tiedätkö niitä
90-luvun trollityypit, jolla on ne hiukset pystyssä, eri violetti, turkois ja minkä värisiä nyt olikaan. Don't shut me out. I need you to listen to me. Trollikersa. Se näyttää niinku semmoselta. Look at the boy. He's hideous. Cute. Campbell's kid. No. He's yours. Sitä Rosemaryhän sanoo siinä MGS2 koodekissakin jo sen. Toki se meni se lause poikki, mutta sen kyllä sai sanoa sen, että I'm niin silleen vähän ääntäen. Miscarriage. I lied. I had a healthy baby boy. Roy pretended to be my husband. To protect me. And our son. Only until you completed your mission. To shield us from Patriot eyes. What? He didn't even tell Meryl. He sacrificed everything. Niin aloitti, että Skidi on niinku The Offspring-lauleja, joo. On muuten pikkusen. Miten se meni? Give me Johnny, baby! Aha. Alkaa semmoinen taustalla, kun tulee tuo Kidi. John, aren't you going to say hello? My son. Little John. Silläkö minikatan? Ja niin kirjoittaa Pretty fly for a white guy. Loistava kappale. I don't blame you. It's okay. I'm not scared. I think you're cool. Kinda like a comic book superhero. Siinä oli jo seuraava striimin vinkki. Red sun over paradise. I'm done running. And I'm no longer afraid. I'll never leave you alone again. Like a scene from Beauty and the Beast. Don't say that. You're no beast.
You're my husband. And his father. Sanoi kohta, että And me. minä en ikinä ota trollia. I'm going to Mitä ne do oli? very best. Oliko niistä semmoisia avaimenperiä vai mitä ne oli silloin? Mä en muista enää. To be the wife and Ne oli siis älyttömän näköisiä. this family deserves. Pitäisi ottaa toisen läpipelun kertaa tai vastaavaa, niin laittaa näitä kuvia, mitä mä niin ajan takkaa. Semmoista trollihommasta ja laittaa tuohon ruudulle silloin, kun tuo tulee kohille. Alright. Kohta tulee se kohta, niin chattiin saa laittaa suruhymiöitä ja 07 pelkästään. War has changed. Our time has ended. Our war is over. But there's one more thing I must do. Ja mä en vasta klikkaa sitten, kun chatti on tullut tarpeeksi 07 ja suruhymiöitä. One last punishment I must endure. Erase my genes. Wipe this meme from the face of the earth. Ihan sana meemiä käytti jopa. Wipe this meme. This is my final mission. YouTube ei tule yhtään pitämään tästä kohdasta, sen sanoo kyllä suoraan. No niin. Niitä voi laittaa suruhymiöitä ja 07 nyt. Ennen mä toteutan sen. Nothing beats a stiff drink, huh? Toisten elämä päättyy ja toisten jatkuu. I thought it was strictly soda for you. Not like I never touched the stuff. Soda just agreed with the nanos better. The nano machines break down alcohol before it has a chance to get you drunk. So, that explains it. No need to hold back anymore, huh? Yeah, well, it ain't all sunshine and rainbows.
A lot of folks lost their entire sense of being the moment. Ilkki laittaa tätä Stream Band. Joo, YouTube. SOPS? Ei varmasti tykkää tuosta kohdasta, sanotaanko näin. SOP syndrome. Aika rankka. Yep. SOP kept more than just alcohol under control. Those poor slobs are virtually naked now. From what I hear, over 10% are showing symptoms. I guess getting rid of the Patriots won't solve all our problems overnight. You, probably already suspected this, but I'm not actually an employee of AT Security. Huh? Ei ole Armstickin työntekijä. The Patriots raised me to be a gun lord. The Patriots? My earliest memories are of the LRA. Lord's Resistance Army. Forced me to fight. Yep. You're staring at a former child soldier. My parents, brothers and sisters, all killed in the war. Samalla kuin Raiden. That makes me what you call a war orphan. After that, the Patriots picked me up and brought me into the family business. I was Drebin, number 893. There's a whole lot of pawns like me all over the world. How do you suppose I laundered guns like I did? Because they let me. Hmm. In fact, I was under strict orders to back you guys from the start. You what? Hey, man. Don't take it personal. I wasn't the only one under their orders. Huh? Merrill and... They probably never realized it themselves, but... Rat Patrol... Tää on aika hyvä. Ja meinaa tuo Rat Patrol 01. Patriot. Patriot. Played like a violin. But why? Obviously, Liquid's plot was a threat to the Patriots. So they planned to have you guys take care of it. Jääkö mä laittaa chatissa, että YouTube ei pidä mistään? No, ottaen huomioon, että Snake pistää pistoli suuhun ja ampuu itsensä hengiltä, niin on varmasti asia, mistä mikään maailman yritys ja korporaatio ei pidä. Tää aika raaka kohta. Are you kidding? I got the Drebins. All the Drebins in the world are in on it. From now on, we're in business for ourselves. We are pawns no more. Easy there. The White House might have lost its taste for unilateralism, started to rebuild. Miten Mikrota jatkaakin chatista paitsi rahasta? No joo. Se on kaiken pahan alku ja juuri, miten se menee. Onko se necessary evil? Mitä se on sanoa? They all sunk up to their eyeballs in the war economy. Might not be a new world order, but the old order under the war economy is gone for good. I'm guessing the UN is gonna be more important than ever, what with multilateralism and all. A certain president said it best back during the Cold War. For in the development of this organization rests the only true alternative to war. Then again, the UN itself's just an old 20th century relic. If you think about it, when you look at its history, it ain't that different from the Patriots. Ah, that's right. The nano machines used to keep you sober. Crush. Mix. Siellä on Dual Shock 3 tuolla pojalla kädessä muuten.
can't understand each other's language, but we're having fun. Onko se DualShock 3? Just se näytti kyllä. He's my very first outside friend. Really? That's great. Sonny, it's okay if you want to live outside. Niin laitteita mainostuksia ja sopimatonta sisältöä. Melkeinpä, jos ollaan rehellisiä, niin kaikki mun streamit on melkein sitä, mutta sen takia mä en ole pistänytkään mitään mainostuksia ja juttuja oikein päällekkäin, koska mä en ite usko siihen. There are other havens out there. Tietenkin varmasti voi mielikin muuttua tai tälleen, mutta ainakin tällä hetkellä mä en ite usko siihen vielä. Ja mä oon aina ollut sitä mieltä, että jos katsojat settiä arvostaa ja videoita ja kaikkea mitä tuottaa ja niissä on se viihdearvo ja muu kohdillaan, niin on aina muitakin reittejä. Ja sitten se on tietynlainen, niin kuin, mäkin oon aina sanonut, että mä en tee tätä työkseni. Tää on mulle niin kuin, semmonen myös oma tämmönen taiteellinen kanava. Tää kanavan pyörittäminen. Is sick. So he went on a trip to help him get better. We're not going with him? No. He needs to be alone. I wonder if I'll ever see him again. Nope. Snake had a hard life. 07 voi laittaa chattiin. He needs some time to rest. 07. Legendaarinen Solid Snake. Are you crying, Uncle Hal? No. I'm not crying. Metal Gear Solid 4. Siinäpä se oli. Aika karu loppu Snakeillä. Loppupeleissä otetaan huomioon koko pelisarja. Saa Foxjay-viruksen, kun menee tehtävää. Sitten vanhenee sen vuoksi ja lopuksi se muuttuu eläväksi pommiksi ja ainoa keino oli pysäyttää se virus ja setti, niin oli päättää se oma Snaken henki ennen kuin se pommi niin aktivoituu ja leviää niin maailmalle. Omiin käsiin sitten päätti settinsä. Aika karu. Voice of God, Hideo Kojima. Pitäis katsoa tuokin kohtaa, missä se on. Siinäpä se oli. Tyhjä olo. That's right. Good. No need for you to go just yet. It's been a long time, Snake. Big Boss.
Sillä on se Patriot konsu kädessä. Big boss. Debriefing. Naked Sun. Ja Richard Doyle vetää tosi hyvää ääni settiin. Ja eikös toi takki muuten ole Liquid Snake MGS1? CQC. Let it go. My son. I'm not here to fight. Or should I call you brother? What? It's over. Time for you to put aside the gun and live. It all began with a bunch of old fools. Now, they've all passed away. Their era of folly is over. I'm the only one left, and soon I'll be gone too. How can you still be alive? That body, liquid burned on the Volta, wasn't mine. That was the body of a clone. Solidus. Se oli siinä pakuussa silloin siinä Big Mama-kohdassa, niin se oli Solidus. He was a perfect clone. Zero and the proxy AIs that came after him were convinced that Solidus was me. I was implanted with nanomachines, kept in a state of eternal sleep by JD and the proxy AI. They had me sealed away completely. Not only my physical body, but my will too. The technology was similar to what they used to restrain the B&B members you encountered. For me to wake again, the system had to be destroyed, one way or another. Ocelot and Eva wanted two things: to bring me back to life, and to end the Patriots. That meant destroying the AI and killing the man, JD and Zero. Right before you uploaded the virus into GW, the way to JD was opened, but only through the physical manifestation of GW. That's when we finally learned the location of this man, Zero. For me, and for them, for Naomi, nothing was more important. And it was for that they put their grand scheme into motion. Eva stole my body from them and reconstructed it by replacing the missing parts with pieces from Liquid and Solidus. And Ocelot, in order to fool the system, used nanomachines and psychotherapy to transplant Liquid's personality onto his own. He used hypnotic suggestion to turn himself into Liquid's mental doppelganger. For all our advances in nanotechnology, information and genetic control, they've never managed to control people at will, let alone turn one person totally into another.
Under certain conditions, someone can be made to play a specific role. Act like someone else. Cats do love to play Snake. Miaupilkku mainittu by Big Boss. It all started with him. Zero. Siinäpä on Zero ite. Zero grew old, and by the end his patriots were being run by a network without shape or form. What do you mean, without shape or form? The proxies were only one small part of the vast cycle that Zero created. The corporations, for-profits, and research institutions that comprise the military-industrial complex were part of it too. They operated on budgets automatically allotted to them by the proxies. Accounts maintained by the Patriots. The network covered everything from weapons R&D and investment to production and marketing. It encompassed the people, the companies, even the laws that protect them. Politics and economics became nothing more than iterations of the same oppressively uniform system. I don't think anyone realized that it was all a setup, a mere set of norms. The Patriots were those norms, a neural network reduced to its simplest form. That's what they really represented. Uniformity without individual will, without change. But then one day, those norms suddenly deviated from that pattern and underwent a mutation. It was like the birth of a new life form. The system found a new way to propagate itself. War. The norms the Patriots had crafted for their unified state quickly became dependent on a single business, the war economy. Meanwhile, the political cause of creating a cleaner, safer battlefield provided a convenient catalyst. By then, the system was no longer being steered by Zero's will, or anyone else's. It was then that the norms, manifested as AIs, the inheritors of Zero's will, began to reproduce and take on a life of their own. Zero's original intent was to carry on the boss's will and establish a unified world state, an inside world. But his successors failed to carry on his will. Eventually, JD became the very age itself, propagating its will as it pleased. And this age chose to act through economics instead of nation-states. Powered by the industrial and digital revolutions that came before it, this age gave birth to a twisted economic revolution, a battlefield revolution. It created a new world without substance. In this new world, there were no ideologies, no principles, no ideals, not even the thing she treasured most, loyalty. There was only the war economy. It was a colossal error in judgment, one Zero couldn't possibly have foreseen. With the American system in a state of collapse, Patriot society has reverted to a blank slate. This man was the source of it all. And he doesn't even realize it. He's completely unaware of the fact that he led the world to the brink of ruin. Even with so much bad blood between us, it's funny. Now that I'm actually face to face with him again, the hatred is gone. All I feel is a deep sense of longing and pity. Did Zero really hate me?
Ehkä vähän molempia. It's too late to ask him now. The original members, Paramedic, Sigint, Eva, Ocelot, they've all passed on. Only Zero is left. Everything has its beginning, but it doesn't start at one. It starts long before that, in chaos. The world is born from zero. The moment zero becomes one is the moment the world springs to life. One becomes two, two becomes 10, 10 becomes 100. Taking it all back to one solves nothing. So long as zero remains, one will eventually grow to 100 again. And so, our goal was to erase zero. Even the mighty patriots began with a single man. That one man's desires grew huge, bloated, absorbed technology, began to manipulate the economy. We realized too late that we had created a beast. We had helped turn zero into 100. His sin was ours. But for that reason, I'm taking it upon myself to send zero back to nothing. You going back to zero as well? You erased me 2 times before. Today will mark the 3rd. The fox die zero planted in you. It's already begun eating away at my body. Truth is, the fox die in you is what killed Eva. Ouch. Ocelot. What are you talking about? Naomi. She told me everything. What's wrong? They did it again. They used you to kill me. The Patriots. No, they're proxies. In order to bury us. They did it again. In the end, they're no more than a program.
All they can do is repeat the same pattern over and over again. Do me a favor, will you? Take me over to her. No niin, nyt saa laittaa 07 taas se surunaamo ja chatti täyteen. There's one more thing Naomi wanted me to tell you. About the old fox dye in your body. The one that mutated. The new fox dye inside you continues to multiply. At the same time, it is preventing the old mutated fox dye from reproducing. The new fox dye is uprooting the old. Naomi confirmed it in her follow-up. The mutants are receding. Before long, they'll be gone entirely. Does that mean the mutant strain won't cause an epidemic? It will only live as long as you do. But even then, the process will just repeat itself. One day, the new fox dye too will start to mutate and become a new threat. That is, if you manage to live that long. Am I going to die? Everyone dies. You can't stop it. You can't run away from it. Let me tell you something. Don't waste the life you have left fighting. I never thought of you as a son, but I've always respected you as a soldier and as a man. If you'd been in my place back then, maybe you wouldn't have made the same mistakes that I did. Ever since the day I killed the boss with my own hands, I was already dead. Boss, you were right. It's not about changing the world. It's about doing our best to leave the world the way it is. It's about respecting the will of others and believing in your own. Isn't that what you fought for?
At last, I understand the meaning behind. Olisin kieltämättä halunnut, että Richard Doyle olisi ollut ehkä MGS5 niin äänenä. Se olisi vaan sopinut. I understand the truth behind your courage. Nytten 07. 07 ja sarja tulella. Mäkin teen täällä saluuttia ruudun toisella puolella. It's almost time for me to go. And with me, the last ember of this fruitless war dies out. And at last, those old evils will be gone. Once the source of evil returns to zero, a new one, a new future will be born. That new world is yours to live in. Not as a snake, but as a man. Zero and I, Liquid and Solidus, we all fought a long, bloody war for our liberty. We fought to free ourselves from nations and systems and norms and ages. No matter how hard we tried, the only liberty we found was on the inside. Trapped within those limits. The boss and I may have chosen different paths, but in the end, we were both trapped inside the same cage. Liberty. You have been given freedom. Freedom to be outside. You are nobody's tool now. No one's toy. You are no longer a prisoner of fate. You are no longer a seed of war. Oh, it's time for you to see the outside world with your own eyes. Niin teen Richard Doylelta niin hyvä setti tässä. Holy shit. And your soul are your own. Forget about us. Live for yourself. And find a new lease on life.
Snake. No. The world would be better off without snakes. Snake on kunnon pro. This is good, isn't it? Ja 07 ja suruhymyötä täyteen chatti. Salute to Big Boss. To Nicola and Bart. Se soi tässä, mä mietinkin. Vitsi, mä mietinkin, kun MGS5 oli silloin siinä. Joo, oli se tässä lopussa. Here's to you, Nicola and Bart. Mikä se on MGS5? Se oli vaan MGS5, ne oli oikea lisenssi laittanut siihen. No niin, hyvä. Just tuota mä haluan nähdä chatissa. Mä olisin niin toivonut kyllä, että MGS5 olisi ollut niinku Richard Doyle. Niinku, hitto. Miettikääpä, jos olisi ollut Richard Doyle sinne koko peliajan. Vahva ääni, oikein. Että. Eli kokeilla tätä musiikkia, se on top notch. Mä en oikeesti muistanut, että oliko se tässä MGS4 loppuvideossa sama kappale, mikä se oli MGS5. Oli se. Mä muistin vaan silleen niin alitajuisesti se jotenkin. Mutta nyt vuosia myöhemmin taas kun pelas pelinkin uudelleen, niin tuli heti, että on se. Mutta joo, kyllä on aika sekseen niinku yksi niinku PS3 ehkä isoimpia pelejä, mitä mä voisin sanoa. Niinku, ehkä niinku miettii, että GTA 4, Red Dead Redemption 1 ja Metal Gear Solid 4. Niin ne on ehkä ollut tosi tärkeitä pelejä, niin kuin itellä kyllä mietin PS3 settejä ehdottomasti. Ja sillä ei kauhean paljon niinkö vanhennut asiat. Ainakaan MGS4 osalta muuta kuin se, että tietenkin nykyään peleissä on grafiikat mennyt 60 fps enemmän. Motion capture on kehittynyt valtavasti. Open worldit on tullut pelikonsoleihin enemmän rammia. Pystytään toteuttamaan semmoisia isompia pelimaailmoja ja settejäkin, niin olisiko tää peli voinut toimia MGS4 ehkä paremmin, jos se olisi tullut joskus tyyliin PS4 tason konsoleille ja tehoille ja seteille. Ehkä tietyissä kohdissa, niissä avoimen maailman kohdissa ja jutuissa. Mutta sitten täytyy muistaa, että tää on kuitenkin aikansa tuote. Ja moni asia, mitä tässäkin käydään,
niin oli aika hyvin kytköksissä kuitenkin sen ajan tapahtumia, mitä maailmallakin tapahtui ja ennustettiin tapahtuvan. Ja sitten moni asia on pysynyt tuoreena, varsinkin nuo tekoälyyn liittyvät asiat ja jutut, niin ne on pelottavan paljon enemmän korostunut. Ja tää peli on 15 vuotta, yli 15 vuotta ollut sidottuna vain ja ainoastaan, että sitä pystyy pelaamaan Pleikka 3 konsolilla. Ja Nikokin laittaa, että 100% legenda-peli, että mä niin toivon, että Master Collection Volume 2 tuo tän nykykoneille. Niin mäkin Niko. Ja tässä oli Metal Gear Onlinekin tässä pelissä aikanaan. Mä sitä pelasin ja Metal Gear Online tässä versiossa MGS4 se oli yllättävän mukava ja toimiva. Se oli jopa suhteellisen sulavasti toimiva niinkö vielä suhteessa. Toki sitten kun oli, että jos väki paljon heitti granuja ja käytti räjähteitä ja vastaavaa, niin toki siinäkin framerate vähän alkoi kärsimään, mutta se oli aikaisekseen kuule aika siisti. Sitten oli se Snake versus muut. Niin yksi pelaajista on Snake ja muut on niinku vartijoita ja tälleen, ja Snakeilla on ne kaikki samat teknologiat, Octogamot ja muut käytössä, niin se oli oikeasti aika siisti. Ja minun tietääkseni Metal Gear Onlinea pystyy pelaamaan yhä PS3 ja ainakin PS2-versiotakin, niitä servereitä pyöritetään vissiin vieläkin fanien toimesta. Että tietääkseni Konami on kai ne sulkenut ne viralliset servot, jos mä en väärin muista, mutta tietääkseni niitä pystyy yhä pelaamaan. PS3 pitää vaan ladata sellainen tietynlainen kokoonpanotiedostosetti omalle PS3 kiintolevylle ja yhdistää tiettyyn IP-osoitteeseen muistaakseni koneen, mutta siellä yhä aktiivisesti kuulemma peliä pelataan ja pyöritetään. Olisi joskus kiva pistää se vaikka omaankin PS3 ja käydä katsoa, että miltä hommat näyttää. Mä vähän pelkään, että tuo Metal Gear Online ei tule kuitenkaan tuohon Metal Gear Master Collection Vol 2. Mulla on vähän semmonen kutina, että ne tulee varmaan jättää pelkästään yksin pelin. Ja isoin pelko on se, että joo, oli niillä Beauty and Beast photoshooting-sessiolla tosi näkyy ne oikeat henkilöt, ketä ne käytti hahmomalleina. Niin parikin asiaa, mitä mä pelkään, niin tästä tullaan poistamaan paljon asioita. Sitten mä pelkään, että jotakin asioita sensuroidaan ehkä. Sitä mä vähän pikkusen pelkään. Ja tai otetaan jotakin kappaleita tai juttuja pois, mitkä oli tässä alkuperäisessä. Ja jos ne saa kaiken, mitä tässäkin alkuperäisessä PS3-versiossa on, niin hieno juttu. Mutta mulla on vaan iso pelko, että sitä saattaa lähteä esimerkiksi ne Applen logot ja jutut. Se ei sinänsä haittaa, se on niin isossa osassa ja tälleen. Mutta sitten muutama tämmönen heittomerkissä kyseenalainen kohta tai tämmönen, että voit painaa niinku Secret L1 tai vastaavaa juttua, niin mä toivon, että ne pitäisi kuitenkin sen Hideo Kojiman setin alkuperäisellä seteillä ja tälleen, mutta kun kyseessä on heittomerkeissä nykyaika Konami, niin on hituisen pelkoa siitä, että jonkinlaista sensurointia tulee olemaan. Ja sitten niinkö totta kai inventaarissa joku Playboy-lehdet ja vastaavat, saako ne lisenssiä uudelleen siihen, vai joutuuko ne maksaa uudelleen sitä lisenssistä, niin mä epäilen, että Konami ei tule niitä lisenssiä ostamaan uudelleen. Konami on nykyään semmonen firma, että ne menee sieltä, mistä aita on vähän matali. Lisenssimaksu se muissa yrittää säästää ja mennä niinkö silleen niinkö vähän niinku rahastaen, vähän niinku nykyaikana Rockstar voisi olla vähän vastaavanlainen niinkö taho, että poistaa kappaleita vanhoista peleistä ja juttuja ja asioita. Niin en tiedä. Mä vähän pahoin pelkään. Mikro laittaa myös, että joo, pystyy pelaamaan edelleen. Joo, muistin oikein. Ja sama oli mikä oli PS2, Metal Gear Solid 3 oli myös Metal Gear Online. Niin sitäkin pystyy pelaamaan. Ja siinä on vielä aktiivisemmat servot, jos mä oikein ymmärsin. Se on itse asiassa aika hauskakin. Ja sitä pystyy helpommin tietääkseni pelaamaan, kun ei tarvi niitä tiedostoja ja settejä vielä laittelemaan niin kummusemmin. Että fanit on ne, jotka pitää näitä pelejä elossa, ja mä oon tosi iloinen siitä, että emulaatioskene on saanut PS3 puolella tätä peliä jo lähemmäs pyörimään tehokoneella sitä 60 fps. Että onhan se niinkö semmonen kova sana ja juttu. Ja tulevaisuudessa mä uskon, että
Varmasti tulee itekin, jos ei sitten tule parempaa versiota ulos Konamilta tai näin, että 60 fps-versio olisi kyllä mahtava kokea tää MGS4 ehdottomasti uudelleen. Tässä olisi niin paljon niitä kohtia ja juttuja, että ne vaan hyötyis paremmasta framerateista. Niin välivideot erityisesti, missä näkyy niin Raideni ja esimerkiksi Metal Gear Rexin kohdassakin, niin kun siinä olisi sulavampi se FPS, niin se tuntuisi vaan jotenkin vielä, niin se antaisi vielä hituisen sitä ekstra potkua sinne. Ja tuolla se Ubisoft Montrealin maininta. Ja tässä kun ongelma se, kun täällä lukee tuo iPodi, Registered Trademark, Assassin's Creed, Playboy ja muitakin ilmiöitä niin tässä pelissä, niin mulla on vähän se kutina vaan, että jotakin ne tulee poistamaan sitä Master Collectionin Vol 2, että mä en oikein helposti usko siihen, että ne tulee kaiken sisällyttämään. Mutta jos ne kaiken sisällyttää ja lisenssit uusia ja näin, niin ehdottomasti kannattaa vielä yrittää hankkia tästäkin Vol 2 sitten fyysinen versio ulos mahdollisimman pian. Koska esimerkiksi Metal Gear Solid 4 osalta on jo käynyt silleen, että siitähän poistettiin kerran jo digitaalinen versio ja sitten se palautettiin uudelleen takaisin. Ja sama kävi myös Metal Gear Solid 3 muistaakseni vai 2, se PS3 versio. Niin ehdottomasti mä suosittelen, että kaikki pelit, mitkä käyttää jollakin asteella lisenssejä, niin niistä kannattaa olla fyysinen versio, koska voi olla, että tulevaisuudessa niihin ei pääse niin vaan käsiksi enää. Sen sanon suoraan. Että olkaa varuillaan. Kokemuksesta sanon tämän, koska mulla on ollut niin paljon pelejä, mitkä on ollut lisenssiä täynnä ja ne on menettänyt sitten juttua. Vielä loppu. Snake, wait up. You forgot these. No thanks. I'm quitting. Snake. Wow. These things will kill you. Ei enää tupakkaa Snakeille. Our fight is finished. There's nothing left for us to do. No. There's one thing I still have to do. I have to see this age off. See what the future brings. Sounds good to me. I'll go with you. Otacon, I'm gonna be dead soon. You don't have to come. You said it yourself, Snake. There's nothing inside you can pass on to the next generation. No genes, no memes. You're man-made. You're a beast. You're a beast. A blue rose. There won't be any happy Beauty and the Beast ending for me. What little time I have left will be spent living as a beast. A shadow of the inside. Of the old age. Exactly. That's why you need me. As a witness. A witness? Yeah. Someone on the outside to bear witness to your final days. Someone to pass on your story. Not that I'm the only witness. But I'll remember everything you were. And stick with you to the end. Otacon. Besides, you wouldn't let me suffer Sonny's eggs alone, would you? Pahin. Sunnyn egit. Tehtiin mut logoverikin. Hoho. Sunnyn egit. Ne vasta myrkkyä onkin. Come quick! They're ready! They look yummy! Sort of like the sun. By Red Sun. Rising again. Red Sun over paradise. No niin. Meillä meni pyöreissä 17 tuntia risat. Continued eniten tuli melkein siinä Shadow Moses Islandille. Ja Eagle Armor title tuli sieltä sitten ja Trapping Pointsia melkein 350 tonnia.
Noin. Tuo on kyllä makea toi loppu. Ja täällä on näitä taituleita, mitä mä nappasinkin. Elikkä katsotaas. Eagle. Elikkä experienced weapon handlers who racked up their headshot count. Elikkä paljon heduja. Possu. Title award to ravenous soldiers with hunger for health items. Elikkä käyttänyt liikaa health itemeita. Hyena. Title awarded to soldiers who worked diligently to produce items on the battlefield. Inchworm. Title awarded to sneaky soldiers who constantly crawled on the ground. Elikkä kun mentiin ryömien paljon, niin saatiin tuo sitten. Ja Scorpion. Title awarded to expert soldiers who neutralized a small number of enemies were rarely spotted and died only a few times. Joo, ei se silleen pahaa, kun siitä on pitkä aika, kun viimeksi pyörittänyt ja PS3 setteihin ja tottumiseen tietenkin mennä se oma aikansa. Mutta Game Completion antoi meille Race Gunin, 38 kaliberinen High Precision Automatic Pistol. Sitten Suit, you have obtained Snake during civilian life, eli Act 3 muistaakseni. Command Westi. Tää on ihan kiva. Vähän eri värisiä. Niin kuin näkyy samaa juttua. The items you obtained will become available after you meet up with Metal Gear Mark II during your next playthrough, except for iPod music. Sillä lailla. Ja completion dataa ehdottomasti tallennetaan. Muistaakseni completion dataa piti aina tallentaa kai samaan slottiin, kun se oli. Tai sitä ylläpitää tai loadata sitten. Muuten se tietääkseni ei kerrota sitä sitten niitä muita juttuja. Katsotaanpas sitten. Käydään valikon kautta ensin. Ja sen verran muuten sanoa, että Metal Gear Risingin asensin jo valmiiksi tähän Pleikka 3:lle, kun sehän on niin oikein soppeli tämän MGS4 jälkeen teknisesti, jos haluaa. Ja mä oon nyt tämän 2 paikkeilla, että pelaisinko sitä tänään sitten mahdollisesti vaiko ei. Ja tää password-homma, niin mä en tiedä muuten saako niitä datoja ja juttuja muuten pitäisi testata. Tää networkki ei pääse, koska se on suljettu. Tää testataan joskus toi password-juttu, että onko se vielä pystyssä. Mutta mä en tässä streamissa sitä tee. Mä vielä katsoin, että oliko täällä hetkinen. Jos mä loadaan tämän. Mä vaan testaan, että millä lailla se näkyy nämä muut valikot, kun mä en muista. Okei, pystyykö katsomaan noi actitut? Joo. Virtual range. Start with the training bit equipment. Tässä voi asseta muita testata sitten rauhassa. Mutta tosiaan Metal Gear Solid 4. Siinä se oli, hyvät naiset ja herrat. Mutta mulla on vielä vähän näytettävää tähän MGS4 liittyen vielä ihan hituuse. Ja jos oikeasti väki siellä ruudun toisella puolella haluaa nähdä, niin, tai että aloitettaisiin mahdollisesti sitten mahdollisesti Metal Gear Risingia vähän matkaa voisi vaikka jo pelatakin. Niin laittakaa vaan ihan chattiin, että jos haluatte, että toki mä aloitan uuden striimin sitten, että siinä on sitten vähän järkeäkin videon otsikoiden suhteen ja näin, mutta tässä samalla kun ottelen teiltäkin vastauksia ja juttuja, niin hieman voisin näyttää. Mulla on täällä se Metal Gear Solid 4 liittyen. Katsotaanpas. Se on täällä jossain. Tuossa. Metal Gear Solid 4 Database. Ja mä en ole tätä käynnistänyt sitten sen ajan, kun mä joskus kauan sitten tätä julkkariyhteyksissä ja tälleen niin enemmän pyöritteli. Mä sitten asensin sen uudelleen tähän, kun mulla Pleikka 3:nkin vaihtui yhdessä välissä, niin sitten laitoin tähän nykyiseen Pleikka 3:een. Niin pikkusen näytä, mistä on kyse, kun tää on semmonen, että moni ei tiedä edes tästä, että se on niinkö
ihan oikeasti olemassa. Joo, Mikrokin laittoi sitä vähän jo Red Sun referenssiin. Ja tosiaan niin täälläkin todetaan niinkö cautionary noteja ja muitakin todetaan tästä. Ja täällä on sitten myös erilaisia juttuja, niin kuin timeline, encyclopedia ja relationship mappikin. Ja tää kattaa Metal Gear 1, Metal Gear 2, Metal Gear Solid 1, 2, 3, 4 ja myös Portable Opsinkin tämä. Ja tietenkään MGS5 se ei voi kattaa, koska sitä ei ollut. Ja spoiler warning tulee myös tässä, joka on ihan mukava. Ja sitten jos olet clearannut peliä tälleen, niin sä saat lisäinfoa tähän softaan. Ja koska me nyt ollaan clearat peli, niin mä pystyn sen laittamaan tosta. Ja tää on siinä mielessä hyvä softa, koska tässä on niinkö paljon semmoisia juttuja ja selitteitä, mitä ei niinkö välttämättä ihan heti hokaise, mutta nykyään tietenkin netti on tullut ja nykyään kaikki on kirjoitettu sinnekin tietääkseni. Ja sillä tavalla, niin mä näytän. Niin totta kai täällä mainostetaan klassisesti sitä, että se on tarjolla nytten. Ja tää softa tuli ennen MGS4 julkkaria. Tää oli silleen vähän, että pystyi kertaamaan ja käymään tarinaa ja settiä läpi ennen pelin julkaisua. Ja ne sitten päivitti vähän sitä softaa myöhemminkin. Ja täältä voi laittaa tää MGS4, että lock, unlock tarvittaessa. Ja myös sitä haluaa taustalle soundtrackia ja muitakin ääniefektejä. Tää on aika sinänsä cooli. Ja jokaiselle setille ja jutulle on myös omat ohjaukset. Ja kun me mennään tuohon databaseen, niin näette vähän mistä on kyse. Eli täällä on niinkö relationship chart, timeline ja encyclopedia vaikkapa. Ja me mennään vaikkapa tuohon encyclopedian ensin. Ja täällä on aikuisten oikeesti laitettu erilaisiin segmentteihin ja juttuihin nämä setit. Otetaan vaikka people. Ja aivan kaikki, mitä melkein on tähän saakka pelisarjassa koskaan ollut tai vastaavaa. Ja meitä kiinnostaa vaikkapa Frank Jaeger, eli Grey Fox. Niin täältä voidaan klikata toi auki ja lukea, että The True Name of Grey Fox esimerkiksi. Tämmönen yleinen heitto. Ja kun klikkaa Grey Foxia, niin tulee, että Solid Snake Senior in the US Army Special Forces Units Foxhound, known by a host of names including Frank Hunter, Null, Frank Jaeger and the Cyborg Ninja. He reappeared time and again upon the field of battle, driven by obsessive pleasure he felt at fighting Solid Snake. Elikkä tää on yksi parhaimpia tapoja melkein tää softa PS3 käydä läpi niinku pelinkin tarinaa silleen. Ja tää on vähän niinku, periaatteessa vähän niinku Wikipedia nettisalainen tyyppinen setti. Ja tää on aika hyvin tarkistettu läpi niinku. Täällä on niinku nää hahmot niinku, eli esimerkiksi niinku Jim Housemanikin, oli MGS1:ssäkin ihan selitettynä ja käyty läpi. Ja näissä on muuten ihan viralliset artworkit pistetty myös. Että mä tuosta Jim Housemania vaikka klikkaan, niin ihan saat graffat esille tyypistä. Ja joissakin on näissä ihan hulluna tekstiä, joissakin vähemmän riippuen kuinka isossa roolissa ja setissä ollut, mutta otetaanpa vaikkapa, haetaanpas vaikka Solid Snake tuosta. Niin tosiaan ihan kunnon artworkit ja sitten on täällä käytynä läpi kaikki setit. Ja tää on melkein sitten kun MGS4 pelannut vielä läpi, niin tästähän tulee semmonen aikamoinen tietopankki. Ja täällä on myös people, vaikka The Man in the Cardboard Box ja muitakin. Tuohan on MGS:ään hauska semmonen vitsi. Seuraavassa pelissäkin teknisesti tää on vähän niinkö vink vink. Mutta tosiaan niin tää on semmonen mitä mä halusin vähän matkaa näyttää. Täällä on kaikki paikat käytynä peleissä. Myös tapahtumia settiä, mitä pelissä näkyy. Sitten on kaikki nämä teknologiat ja setit, mitä Metal Gear sarjassa tai melkein ollutkaan ja muuta tämmöstä shittiä. Kaikki organisaatiot on täällä listattu läpi. Tää on ihan uskomattoman kätevä. Timeline on myös silleen, että tässä näkee tismalleen kaikki nuo vuosiluvut.
miten kaikki pelisarjassa niin suhteessa tapahtuu. Tää on niin tosi kattava. Ja näissäkin on kaikki infot tietenkin, että pystyy suoraan klikkaamaan. Ja relationship chartti on ihan mukava myös, että täällä näkyy, että milloin kukakin on syntynyt, mikä on niiden yhteys toisiinsa, milloin alkaa tietyt pelisarjan tapahtumat ja setit, jutut. Tuolla esimerkiksi lukee toi vaikkapa, että Founding of the Patriots, toi 4 meinaa tässä tapauksessa muistaakseni Metal Gear Solid 4 paljastusta, että se tulee sitten kun olet pelannut ton pelin läpi, niin se päivittää noin setit. Ja tuolla taustalla näette myös päivittyy nuo kuvakkeet vaikka, että ketkä on yhteyksissä DARPaan, niin siellä on noin, nuo relationship mapitkin menee sitten keskenään yhteyteen. Ja täällä myös milloin tapahtuu eri jutut ja asiat suhteessa. Niin tää on semmonen softa, jos Metal Gear Solid 4 löytyy, tai mä en tiedä onko se enää PlayStation Networkilla saatavilla tätä, mutta suosittelen lämpimästi tutustumaan. Äärimmäisen mielenkiintoista sisältöä sisältävä. Ja mä en tiedä, onko tuossa tehty ikinä mitään YouTube-videota tai settiä, joka olisi käynyt tätä databasea koskaan ihan kunnolla läpi. Mutta mä ymmärtääkseni muistelen niin, että moni fanisivusto on tuosta ottanut aika paljonkin niitä elementtejä sitten, mitkä kertoo ja avaa vähän Metal Gear Solid pelisarjan juttuja. Mutta tosiaan mä voisin, että jos porukka haluaa, mä voisin tietenkin aloittaa vähän harkita tuota Metal Gear Risingia. Ainakin jonkin matkaa. Mä en tietenkään ihan varmaan tiedä, eikö alusta loppuun vettää ja vastaavaa. Että mä en ole paljon pelannut. Mä myönnän, että Metal Gear Rising on pelinä sellainen, että mä oon sitä vähiten pelannut. Niin hullua kuin se on sanoin näin ääneen. Ja vielä toisena hulluutena, niin Xbox 360 oli mulla Metal Gear Risingin setikö mä vielä tarkistin. Että mulla löytyy mulla löytyy Limited Editionit Metal Gear Risingista PS3 ja sitten normiversio 360. Ja mä tuohon aikaan pikkusen enemmän pelasin Metal Gear niin mä kaikki MGS pääpelit ja sarjat vetäisin niinkö Pleikka 3 ja mulla olisi taaksepäin yhteensopivuus ja näin. Mutta sitten mulle tuli Xbox 360 Elite-versio, se musta, Jasper Emo-levyllä 120-gigainen. Ja mä tsekkasin vielä, niin Metal Gear Rising on mulla siellä puolella on pelailtuna, mutta ei PS3. Ja Nikokin laittaa, että Rising on aika lyhyt. Se on lyhyt, jos suoraviivaisesti pelaa eikä lähde liikaa hakemaan. Että voihan se olla, että sen ehtisi ihan hyvinkin täräyttää mahdollisesti. Mutta ennen kuin mä aletaan mitään täräyttämisiä tai muutakaan, niin mä pidän, sanotaanko vaikkapa, mitä mä heittäisin? Riittäisikö vaikkapa, että jos 23.30 aloitellaan, niin mä ehdin vähän preppailla ja juttuja hoitaa vähän valmiiksi ennen aloittamista. R kysytään, onko Rising järjestyksessä seuraava 4 jälkeen? Tarinallisesti joo ja ei teknisesti. Se on vähän jotkut... Kyllä mä sanoisin, että suoraan järjestyksessä seuraavana 4 jälkeen, kyllä se olisi ehkä parempi niin sanoa. Kyllä se on suoraan 4 jälkeen. Semmonen, se sopii aikajanallisesti just ehkä pelata 4 jälkeenkin parhaiten. Mutta tehdään näin, että 23.30 mä aloitan uuden streamin, Metal Gear Rising, ja mä olen huono, mä myönnän, mä oon huono tässä pelissä. Platinum Gamesin pelit muutenkin on mulle jostain kumman syystä tavallista vaikeampia, ja mä myönnän, Metal Gear Risingista mä en muista muuta kuin ne parhaimmat kohdat, niinkö ne meemikohdat, mitä saa nauraa. Helvetin hyvän musaat kyllä muistan. Red Sonin tykityksen muistaa ikuisesti. Ja tuo, mitä Mikro heitti chattiin, mä voin sanoa erään ääneltä, minä vittu rakastan sotaa, niin se on sitä saa nauraa, sitä peliä, mutta se on tosi cool se peli. Ja päässään kekkoja huitamaan 1000 pillun päreiksi suomeksi sanottuna. Mutta pieni tauko, jatketaan sitten uuden streamin parissa. Tulkaa ehdottomasti tsiikaa. Tää peli on kovaa tykitystä, helvetin hyvää musiikkia. Tässä
ei ole niinku paskaakaan semmoista pysähtelyä ja koodekkion ottamista. Tämä on vaan puhasta toimintaa ja silppuamista ja tuhoamista ja helvetin hyvät menot ja musat. Mä lupaan sen. Mutta kiitos viesti ja 23.30 jatketaan uuden streamin kanssa sitten. Nähdään siellä.